take, man. Let's try to keep this man here as long as possible. What time are you leaving? 5 o'clock? 2 o'clock. Big no. Okay, let's go back into the book of where is it? Numbers, is it? Yes, Numbers. Numbers. So we talk about once the tabernacle is erected, Me puhuttiin siitä, kun ilmestysmaja on the pystytetty glory descended. ja Jumalan kirkkaus Now laskeutui. let's identify 2 critical words. Nyt määritetään pari kriittistä tärkeää sanaa. So what I said earlier is that we're gonna pull a couple words out Se mitä sanoin aikaisemmin, että me vedetään tätä pari sanaa esiin and take a somewhat deeper dive into these verses. ja sukelletaan pikkusen syvemmälle näihin sanoihin. So the first word we pulled out is the word kum. Ensimmäinen sana, jonka otimme esille, oli tämä kum. And we said that the glory responds to thoroughness. Ja me sanottiin, että tämä kirkkaus niin kuin reagoi tällaiseen läpinäkyvyyteen. Let's take 2 other words out. Otetaan 2 muuta sanaa. Verse 17. Ja 17. Whenever the cloud was lifted from above the tent, Niin usein kun pilvi kohosi majan päältä, afterwards the sons of Israel will set out. lähtivät israelaiset In liikkeelle. other words, there's this concept of setting out. Tässä on tämä liikkeelle lähtemisen The sons of periaate. Israel will set out. Nämä israelaiset lähtivät liikkeelle. So God describes Israel's movement Jumala tässä määrittää israelaisten liikehdintää as setting out. tätä liikkeelle lähtemiseksi. Now that's one word we're going to look at. Tämä on yksi sana, mitä me katsotaan. And here is the other word. Sitten tulee toinen sana. It says, the latter part of verse 17. Ja 17 ja se loppuosa. In the place where the cloud settled down, Ja mihin pilvi laskeutui, there the sons of Israel camped. siihen israelaiset leiriytyivät. The 2 words I want us to look at 2 sanaa, joita haluan, että are katsotaan, the words set out on tämä lähteä liikkeelle and the word camp. ja leiriytyä. So there was this dynamic process of setting out and camping, setting out and camping. Siellä oli siis menossa tällainen dynaaminen toiminta, liikkeelle lähteminen ja leiriytyminen. The word set out is the Hebrew word nasa. Tämä liikkeelle lähtemisen sana hebrean kielessä on nassa. And the word literally means to pull up your stakes with the intention of never returning. Sen kirjaimellinen tarkoitus hebrean kielessä on se, että vedetään ylös kepit tai tikut ilman, että koskaan niitä työnnetään takaisin. The word means to break up camp. Se tarkoittaa kirjaimellisesti leirin purkamista. Now look at this. It's like God is giving us a principle here. Jumala antaa meille tässä pääperiaatteen. The cloud lifted. Pilvi nousee. Your role was not just to walk and follow the cloud. You had to break up camp, pull up your stakes and move. Sinun roolisi tuossa on se, että sun tulee vetää ne telttavaarnat ylös ja ei vain lähteä liikkeelle, mutta liikkua ja muuttaa. And the word nasa gives the impression of almost like burning your bridges. Oikeastaan tämä sana nassa tarkoittaa melkein siltojen takaa polttamista. You break up camp in such a way that you're not going to return to it. Sä purat leirisi semmoisella aikomuksella, että et tule palaamaan siihen. This is like departure without a reverse gear. Tämä on ikään kuin liikkeelle lähtö ilman peruutusvaihetta. This same word nasa is used to describe the actions of Samson when he pulled up the entire city gate, including its foundations. Se on oikeastaan sama sana, mitä käytettiin silloin, kun Simpson veti ne kaupungin portit ylös ilman, että koskaan aikoi niitä palauttaa. Because what I want you to understand is that setting out is not just putting one foot in front of the other. Sillä kysymys ei ole tällaisesta, että siirretään vaan toinen jalka toisen eteen. It is the level to which you literally break up that you will never return. Vaan kysymys on oikeastaan siitä, että sä todellakin purat kaiken, etkä koskaan ole aikomustakaan palata. See, most people, Useimmat ihmiset kuitenkin. they go forward with their eyes on the rearview mirror. They go forward. Useimmat ihmiset menevät eteenpäin, katse kuitenkin peruutuspeiliin. Remember I said yesterday that movement is a wooing or a drawing forward, not a pushing of the past. Muistatko, mä sanoin eilen, että liikkuminen on sitä, että edestäpäin joku vetää sinua, eikä kukaan takaa sinua työnnä. And so most people move forward with a sense of deep nostalgia.
Useat ihmiset liikkuvat eteenpäin niin kuin suuren nostalgian They tunteen always valossa. look back with a sense of, wow, what we had Ne before. aina katselee taaksepäin, että wow, miten meillä olikaan ennen. But God's concept of moving for Israel, Mutta Jumalan niin kuin periaate liikkeelle Israelin kohdalla, He moved them from place to place. hän muutti heidät paikasta paikkaan. And their movement was so orchestrated Ja heidän liikkumisensa oli niin määriteltyä, that every time they moved forward, they were not just designed to move forward, but they had to break up camp. että aina heidän liikkeensä oli sellaiset, että kun he menivät eteenpäin, he eivät vain liikkuneet eteenpäin, vaan he todellakin purkivat koko leirin. That means you destroy all opportunities to return. Se oikeastaan tarkoittaa sitä, että sä tuhoat kaikki mahdollisuudet palaamiseen. That your movement is no longer measured by pleasantness and unpleasantness. Ettei sinun liikkeellä olemisesi enää perustu mukavuuden tunteeseen tai epämukavuuden That your tunteeseen. movement is not measured by defeats or successes. Eikä sinun liikkeellä olemisesi perustu tappioihin tai voittoihin. That you don't enter into a dimension in your movement where it's uncomfortable here and you long for the comfort that you had there. Etkä enää liiku sillä perusteella, että sulla on täällä niin kuin epämukavaa ja nojaudu siihen mukavuuden tunteeseen, mikä oli tuolla aikaisemmin. And so what you find yourself doing is contrasting and comparing. Se mitä sä sitten havaitset itsesi tekemässä on, sä vertailet asiaa. Well, here I am here, but where I came from, we had it this way. Että okei, mä olen nyt täällä näin, mutta sieltä mistä me tultiin, niin meillä oli näin. That movement for Israel was Nasa, you break up camp. Tämä israelilaisten liikkuminen oli tämä Nassaassa, siis pura koko leiri. And it is not a sense of disregard for your previous location. Se oikeastaan oli liikkumista riippumatta edellisistä sijainneista. It is not an act of dishonor for your previous location. Se ei ole sellainen, että se niin kuin arvostasit vähemmän sitä aikaisempaa paikkaa. It is just your way of designing a movement where there's no reverse gear. Vaan tosiasiassa kysymys on siitä, että kun sinä päätät liikkua, niin sulla ei ole peruutusvaihetta. Means you're building with the sense of I am moving forward and I'm putting no security in my previous experience. Se tarkoittaa sitä, että sä liikut eteenpäin, etkä laita mitään turvaa aikaisemmille toiminnalle. That same word Nasa is used in Isaiah chapter 38 and verse 12 Tätä Nassaa käytetään Jesajan 48 ja 8. to describe the advance in age, Sitä kehittymistä iässä, where your previous age you'll never return to it. missä sun aikaisemmat ei koskaan palaa. In other words, when you go to age 2, you will never go back to age 1. Kun sä kasvat 2-vuotiaaksi, sä et koskaan palaa 1-vuotiaaksi. When you go to age 5, you never go back to age 3. Kun sä kasvat 5-vuotiaaksi, et koskaan palaa 3-vuotiaaksi. That movement is so decisive and must be so deliberate Se liikku pitää olla niin määrätietoista, that your mind never returns to its previous location. että sun ajatuksesi eivät koskaan palaa aikaisempaan sijaintiin. Do you understand that? Ymmärrätkö tämän? And that's important because if you're building a movement in God, Ja tämä on tosi tärkeää, jos sä rakennat Jumalan liikehdintää. that we are not building in comparison to what we were. Että me varmasti rakennamme jotain vertailematta siihen, missä me olimme. As good, Oliko hyvää as bad, tai huonoa as triumphant, tai voitollista as unpleasant as tai it must have been. epämukavaa se onkaan ollut. Our movement Meidän liikehdintä is a Nasa experience. on tämmöinen You Nassa-kokemus. break it up in such a way that you never go back to it. Sä todellakin rikot kaiken entisen niin, että And that's koskaan important. siihen et palaa. Now hold that word in your mind. Pidä tuo sana nyt mielessä. We're going to come back to it again. Tullaan kohta siihen palataan Do you takaisin. understand the point? Ymmärrätkö tämän pointin? You move forward without the intention of ever going back. Sä liikut eteenpäin aikomustakaan säilyttämättä siihen, että And palaat when takaisin. you read the Word of God and discover those principles, you suddenly realize that God is brilliant. Sitä, kun sä tajuat nämä periaatteet, sä ymmärrätkin, että Jumala on superälykäs. That movement wasn't just kind of arbitrary, one foot in front the other, just walking forward. Tuo liikkuminen ei ollut vain sitä, että siirretään jalkaa toisen eteen, It had all of these principles embedded inside of the march. vaan sen sisällä, tuon marssin sisällä oli kaikki nämä tietyt periaatteet. When the cloud lifted, Kun pilvi nousi, your responsibility is to break up camp. This was a wonderful environment, but I'm not going to come back here. niin sinun vastuullasi oli leirin purkaminen. Tämä oli ihana paikka, mutta tänne ei koskaan palaa. God spoke to me so powerfully here, Jumala puhui mulle täällä niin väkevästi, but I'm not going to return to this. mutta en palaa tähän kohtaan. I got healing and wholeness and deliverance. Minä eheytyin, vapauduin ja paranin tässä.
I got a sight of God. Sain näkymän Jumalalta. I elevated in the spirit. Minä kohosin hengessä, But I'll never come back here. mutta en palaa koskaan tänne. My next location in God Minun seuraava sijaintini Jumalassa is the next place He decides to rest. on se seuraava paikka, missä hän päättää And levätä. that's a powerful attitude to possess, Ja tämä on väkevä asenne omaksua. And we want that Omana. attitude. That's an attitude you want. Ja tämän asenteen me haluamme. Because the problem we have with most of the churches is that we have this kind of start-stop attitude. Meillä useissa seurakunnissa on tämmöinen aloitetaan, lopetetaan asenne. People touch God and then they begin to compare what they had before. Ihmiset koskettavat Jumalaa ja sitten ne alkaa vertaamaan sitä kokemusta. And that is what leads to this sense of that's what leads to this search for comfort and search for what is convenient. Tämä johtaa siihen, että me etsitään sellaista niin kuin mukavuuden tunnetta. Because convenience is always measured by your most recent or one of your previous experiences. Sillä tämä mukavuus perustuu aina johonkin läheisimpään tai johonkin menneisyydessä olleisiin kokemuksiin. The other word I want us to identify is the word camp. Toinen sana, mikä haluan tässä määrittää, on tämä leivi. Because this word camp involves more than just like settling down or having a moment of exhale. Sillä tämä leiviytyminen tarkoittaa paljon enemmän kuin, että pidetään hetki taukoa. This word camp is not a moment of decompression. Tämä ei ole sellainen, missä vaan ollaan paikallaan. The word camp is the Hebrew word hana. Tämän sanan hebrealainen sana on hanach. And it means a temporary living quarters designed for military intent. Se tarkoittaa tällaista väliaikaista asuntopaikkaa, joka on sotilastarkoituksiin tarkoitettu. This word camp has a very strong militaristic component to it. Tällä sanalla leiviytyjä on hyvin tämmöinen määrätynlainen sotilaallinen komponentti So sisällä. it was not just, as I said, this is not a moment of Eli tässä ei ole kysymys vain siitä, että oli tämmöinen levähdyksen hetki. this is not a time for you to kind of take your gaze off of the objective. Tämä ei ole hetki, jossa otetaan ikään kuin katseesi pois näistä vastustuksista. Remember at the time when God was leading Gideon into this mighty war. God called Gideon this mighty man of valor. Muistatte tämän hetken, jolloin Jumala kutsui Gideonin tähän väkevään taisteluun. Hän kutsui Gideonia oikein voimamieheksi. And so Gideon mobilized this mighty army to fight against the Midianites. Ja niin Gideon sitten mobilisoi tämän väkevän armeijan taistelemaan midianilaisia And God vastaan. said, strip that army down. Ja Jumala käski, että se pitää niin kuin aseista riisua. Because at the end of the battle, you want to pat yourself on the back and say, we did it. Sillä sodan päätyttyä te tulette väittämään, että me saimme tämän itse aikaan. And God stripped them down, stripped them down, stripped them down. Jumala vähensi heitä, vähensi heitä, vähensi heitä. And this is one of the things that God looked for Ja tässä on yksi asia, mitä Jumala etsii. to separate the remnant versus the crowd. Erottaa jäännöksen niistä valtavista joukoista. All of these people went down to the river to gather water. Kaikki nämä ihmiset menivät sinne joelle juomaan vettä sitten. And some of them basically lapped the water like a dog. Ja jotkut heistä litkivät vettä niin kuin koirat. While 300 gathered the water in their hands and kept their eyes on their goal. Samanaikaisesti kun 300 ihmistä ottivat vettä käsiinsä ja koko ajan pitivät silmänsä kohdattuna sinne viholliseen. Most of us think Hannah is like after a battle, you just bury your head in the water and just drink it. Sillä useat meistä ajattelevat, että tämä sana Hanna tarkoittaa sitä, että sodan jälkeen niin kuin hautaat veteen, pääsi sinne veteen ja juot sieltä. Those who buried their head in the water and took their eyes off of the objective, God said, send them home. Mutta ne, jotka painoivat päänsä sinne veteen ja joivat sieltä, eivätkä enää pitäneet katsetta kiinnitettynä sinne viholliseen, Jumala sanoi, että lähetä heidät kotiin. You allowed your need to superimpose itself upon God's objective. Sinä sallit tuossa tilanteessa silloin omat tarpeesi ylittää Jumalan määrittämät tarpeet tuolla hetkellä. God said, you ain't qualified. Jumala sanoi, että sä et läpäissyt testiä. So you are tired and you take your gaze off the objective. Ja sä oot siis väsynyt, etkä enää katsellut sinun vastustajaasi. You are thirsty and you take your gaze off the objective. Sä olit janoinen, etkä enää katsonut vastustajaasi. You are hungry and you take your gaze off the objective. Sä oot nälkäinen, etkä enää pidä katsetta kiinnitettynä vastustajaasi. So those who took their gaze off the objective, Ne, jotka ottivat siis katseensa pois vastustajastaan, consumed by their own need. kun heidän omat tarpeensa näin määrittivät. I am thirsty, I Minä want olen janoinen, water. mä haluan vettä. Your name is Esau.
Sinun nimesi on Isak. You basically surrender your birthright Itse asiassa sä siis siellä annat niin kuin, pois koko sun syntymäoikeutesi. for a morsel of soup. Tämmöisen arvottoman sopan tähden niin You kuin took Eesa. your eyes off the prize Sä otit katsesi pois palkinnosta. and you allowed your need Ja sä sallit oman tarpeesi to sit on the throne. istua tuolla valtaistuimella. God told Gideon, send them home. Jumala sanoi Gideonille, lähetä heidät And kotiin. those who gathered the water in their hands, Ja ne, jotka ottivat vettä Drank the käsiinsä water ja and joivat looking vetensä upon- näin, katsellen sinne vihollisiinsa. they were the ones God said, keep them right there. He olivat ne, jotka Jumala sanoi, että pidä heidät itsellesi. Pidä heidät. What's the point you're making? Mikäs tässä on tämä That, pääperiaate? that rest in God is not a moment where you are self-consumed. Se, että on lepo Jumalassa, se ei tarkoita sitä, että toimitaan omien tarpeiden pohjalta. Where you feel your exhaustion Kun sä koet oman niin kuin väsymyksesi and you satisfy your own need. ja omia tarpeitasi tyydytät. Camping, the moment you read it, understand. God said, you set out and you camp. Se, mitä enemmän luet tätä, niin ymmärrät, Jumala sanoo, että lähdet liikkeelle tai majoittunut tähän. But camping is not feeding your exhaustion. Mutta se, että jäädään tähän majoittumaan, ei tarkoita, että täytetään omia tarpeita. You all understand that? Ymmärrätkö tämän? That's important. You don't feed the Tämä on exhaustion. tosi tärkeää. So- Älkää unohtako tätä. So he said this word carries a strong militaristic component to it. Mä sanon, että tässä on väkevä sotilaallinen komponentti. It is a temporary living quarters Tämä on siis semmoinen väliaikainen asumispaikka, designed for military objectives. joka on tosiasiassa suunniteltu sotilaallisiin tarkoituksia periä varten. Observe, it is not a temporary resting place. Ymmärrät tämä, se ei ole mikään väliaikainen And lepopaikka. that's the unique thing. This is not a temporary resting place. Temporary living quarters designed for military intents. Huomaa tämä, tämä ei ole mikään väliaikainen lepopaikka, vaan tämä on väliaikainen levähdyspaikka tai majoittumispaikka sotilaallisiin tarkoituksiin. So this was a place of strategic action. Tämä oli siis ihan strategisen toiminnan tilanne. This is a place of tactical and skills training. Tämä on itse asiassa taktiikan ja kykyjen harjoittamispaikka. This was a place to ready yourself Tämä oli paikka, jossa valmistaudutaan for the next season of engagement. seuraavia taisteluita varten. Ready yourself for the next season of engagement. Valmistaudu seuraaviin kamppailuihin. This is a place of strengthening, rehabilitating. Tämä on sellaista kuntoutumista ja voimaantumista varten. It's a place where you tighten the bonds between you and each other Se on keskinäisten siteiden niin kuin vahvistamisen paikka. in readiness for the long journey ahead of you. Pitkää matkaa varten, joka on edessä. This was the point where, in a military context, Tämä on se paikka, missä sotilaallisissa tarkoituksissa, a Hannah in a military context tämä Hana sotilaallisissa periaatteissa was a place of reassessment. oli se paikka, missä varustaudutaan. It was a place of post-mortem to sit down and look at what we've learned. Se on se hetki, milloin oikein istutaan alas ja opitaan ja mietitään, mitä on opittu. It was a place of research and analysis. Se oli tutkinnan ja analyysin paikka. Now, this is very important. Tämä on hyvin tärkeää. So when God brought them to camp, this was not like, well, you're just chilling. Kun Jumala toi heidät niin kuin majoittumaan johonkin, niin ei se ollut semmoinen paikka, että no niin, nyt vaan huilataan. Because whether they were moving Aina kun he liikkeellä olivat, or whether they were camping, vai olivatko he paikallaan, one consistent rule applies, that to keep the command. yksi tietty jatkuva sääntö oli So this koko was ajan like, voimassa. this was like an active pause. I'm going to use that term, an active pause. Se oli tämmöinen aktiivisen hetken aika. You know what an active pause is like? Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Have you ever heard the Handel's Messiah? Oletteko te kuullut tällaista Hana Pasaija? Handel's Messiah, before it ends, is like, well, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And it has a rise, Se on tämä tyyppinen halleluja and laulu there's a kohta. pause. Ja sitten siellä tulee tauko. But you know, the pause doesn't mean the end. Mutta että tauko tulee, ei se It's tarkoita, like että an tämä päättyy. intense pause, like Ei, siinä on something is jännitys. going to happen next. Kohta tapahtuu jotain jännittävää seuraavaksi. You understand it? It's like an intense pause. It's Se on, like, well, se on tämmöinen intensiivinen tauko. you know it's not over yet. Ei vielä kaikki ole ohi, se ymmärrät. So this is like that intense pause. Se on tämmöinen todellinen tauko. This is not the time to let your guard down. Ei täällä ole semmoinen hetki, milloin niin unohdetaan Jumalaa, The time to analyze. vaan analysoinnin hetki. Time to engage in post-mortem. Se uudelleen niin kuin tavallaan mietitään Time to sinne. reassess. Uudelleen varustaudutaan. It's critical. Tämä on kriittistä. Because God had this system of set out and camp.
Sillä Jumalalla oli tämä liikkeelle lähtemisen ja majoittumisen systeemi. You're following me? Tajuatteko tästä mitään? Clearly, God had a very well organized, strategic, and tactical operation going on here. Jumalalla oli todellakin pitkälle ja tarkasti mietitty taktinen ja tämmöinen analyysi tästä koko retkestä, mitä he tekivät. That movement for Israel was not just kind of reckless, frenetic, mad, crazy, running wild. Ei se ollut semmoinen niinku rauhaton, omalaatuinen, fanaattinen, villinen juoksentelun retki. You move in, you break camp, you do it in such a way that I am never going to come back here again. Vaan se, että kun puretaan leiri, niin se oli semmoisella ajatuksella, että tähän ei koskaan palata. Then you sit and you say, well, what did we learn there? Ja sitten sä istut taas alas ja mietit, mitä me tuolla opittiinkaan. What did we discover? Mitä me havaitsimme. So while I will never return to it, Samalla kun en koskaan tuohon palaakaan, at least I walk away with the value of it. niin ainakin mä omaan edelleen siitä löytyneitä arvoja. You understand that? Ymmärrätkö tämän? So, if we don't understand that dynamic, what we find ourselves is moving forward but not growing. Jos me emme tajua tätä dynamiikkaa tässä nyt, niin me toimimme niin, että me liikumme eteenpäin, mutta emme kuitenkaan edisty. So if we had to sit down and look at how the church has evolved over the years, Jos me nyt istumme alas ja mietimme sitä, miten seurakunta on niin kuin muodostunut vuosien kuluessa. the Pentecostal movement that started in 1904, Tuo helluntai-liike, joka alkoi vuonna 1904. we will never go back to it. Emme koskaan sinne palaa. But the question is, what have we learned from it? Mutta kysymys kuuluu, mitä me olemme siitä oppineet? Have we engaged in a real Hannah, Olemmeko me mukana tässä todellisessa hana, an analysis of the experience? tämmöisessä kokemuksen analysoinnissa? What did we learn? What are we taking with us? Mitä me opimme, mitä me viemme mukanamme? What are the discovered principles? Mitkä ovat nuo löydetyt pääperiaatteet? And let me say it again. Nyt sanon vielä kerran. Hannah describes a place of strategic action. Tämä hana oikeastaan kuvaa paikkaa, jossa on strategista toimintaa. It's a place of preparation and a place of tactical skills training. Se on valmistumisen paikka, taktisten taitojen kehittymisen paikka, It's a harjoituspaikka. place to ready yourself for the next season of movement. Se on paikka, jossa valmistaudutaan seuraavaa vaihetta varten. This is a place of reassessment, Se on tämmöisen uudelleen aseistautumisen place paikka, of research, tutkinnon paikka and a place of analysis. ja analyysin paikka. And that analysis ought to produce what I describe as 6 principles, right? Ja tämä analyysi tulisi tuottaa, niin kuin minä And kuvaan, this is what leadership in churches and teams ought to do. kuudennen periaatteen. Tätä johtajuuden ja tiimien tulisi tehdä. You know, if you come to a seminar like this with your church leaders, the leaders of your community, what you need to do is to sit down and have an analysis. Jos te tulette tällaisiin konferensseihin seurakuntainen johtotiimin kanssa, niin se mitä teidän tulee tehdä on, että istutte alas ja teette analyysiä. We just left that critical place in God. Me juuri lähdimme tuosta kriittisestä hetkestä Jumalan We kanssa. will never be able to recreate it. Emme koskaan voi sitä uudelleen luoda. But what are we taking from it? Mutta mitä me otamme siitä mukaamme? And so the postmortem and the analysis was supposed to determine several things. One, Tämä analyysi tuli tuottaa useita asioita. Numero 1. executive efficiency Tämmöisen johtajuuden tarkkuuden or inefficiency. tai epätarkkuuden. So you sit and you ask, well, that last phase, how efficient or inefficient were we in executing the will of God? Miten se nyt olikaan silloin viime kerralla? Kuinka tehokkaita tai tehottomia me olimmekaan Jumalan niin kuin, huolenpidossa, Jumalan asioiden hoitamisessa? Remember, Muistakaa. movement for Israel was not a frenetic juggernaut. Tämä Israelin liikehdintä ei ollut mitään fanaattista tämmöistä It höylypölyä, was a cycle. vaan se oli Set out semmoinen tietty and come. kierre. Set out, Pitää lähteä liikkeelle ja sitten leiriytyä. not a frenetic juggernaut. Ei tämmöinen joku fanaattinen höylypöly. You stop and you have an analysis. Sä pysähdyt ja analysoit. What is the level of our executive efficiency? Mikä on meidän tämmöinen johtajuustasomme tällä alueella? What is the level of our executive inefficiency? Mikä on meidän johtajuutemme niin kuin tämmöinen epätarkkuus? What did we do well? Mitä me teimme oikein? What did we not do well? Mitä me emme tehneet niinkään oikein? You know, those are important. No, That level of analysis is Nämä on important. tärkeitä analyysejä.
Secondly, Toiseksi, that analysis is designed to determine tällä analyysillä on tarkoitus the määrittää lessons learned ne oppitunnit, in the previous experience. mitä opimme edellisissä kokemuksissa. It is not just a matter of saying, well, okay, we were efficient in doing this well, but even if you were efficient, you should learn something. Ja se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että juu, me olimme tehokkaita tehdessämme tätä, mutta ei se vielä riitä. Meidän tulee tajuta, millä tavalla me olemme What tehokkaita. did I learn? Mitä opin? Yes, I am not going to return to it, but what did I learn? En palaa tuohon, mutta mitä opin? What are the lessons learned? Mitä ne oppi-asiat oli, mitä opin siellä? And every single time you gather together, you have a moment like that. Those are very important questions. Joka kerta kun kokoonnutte yhteen, nämä on niitä tärkeitä hetkiä, joista te voitte oppia. You see, the analysis was also designed to determine the mechanisms that can leverage your learned principles. Tällä analyysillä oli tarkoitus myös löytää ne mekanismit, millä tavalla nämä opitut periaatteet pannaan täytäntöön. So we learned a couple of things. So now, what are the mechanisms that we can utilize to leverage those learned principles? Eli me siis tajusimme siellä jotain, miten me voimme nyt, mikä on ne mekanismit, miten me pannaan nämä käytäntöön jatkossa. Are you following me? Seuraatteko minua? See, we have this idea that church is this arbitrary little thing where a bunch of reckless, thoughtless individuals running around the realms of the earth. No, it's a thoughtful process. Meillä on ensin ajatus siitä, että seurakunta on vähän tämmöinen älyttömien joukko, joka juoksee edes takaisin täällä maan päällä, mutta kuitenkin sillä on ihan todellinen päämäärä. No, we sit. Me istumme, We camp, we hana. me leiriydymme ja me hana. And we involve in this assessment, this analysis of our previous exercise. Ja me todella analysoimme niitä edellisiä kokemuksia. What mechanisms can we use to leverage those learned principles? Minkälaisia mekanismeja voimme tässä käyttää? Analysis was designed to determine Tällä analyysillä oli tarkoitus määrittää, how do we avoid executive inefficiency. miten me voimme välttää johtajien niin kuin, tämmöistä tietynlaista tehottomuutta. What did we learn? Yeah, we were inefficient here, but how can we avoid those inefficiencies? Me olimme tehottomia tässä, mutta miten me voimme näitä välttää? Are you following me? Seuraatteko minua? Write it down, right? What's next? Kirjoittakaa tämä alas. The analysis was also designed to determine Analyysillä oli myös tarkoitus määrittää, how do we approach kuinka me saavutamme the next phase of our movement seuraavan liikkeemme niin kuin tason, without being intoxicated by our previous successes ilman että meidän edelliset menestyksemme meitä juovuttavat tässä. or be deflated by our previous failures. Tai että meidän edelliset epäonnistumisemme vaikuttavat tässä. Very important. In other words, Tosi tärkeää. we are in a state of hana. Me olemme tämmöisessä hana-tilanteessa. We are not kind of lost in our need. Me emme ole ikään kuin siinä, että meidän tarpeemme ovat nyt täyttämättömät. Bury your head in the water and just lapping up the water. Että Because, me I am thirsty. hautaamme päämme veteen ja juomme vettä, kun me ollaan janoisia. Ei. We are sitting. How do we make our next step Vaan me istumme alas ja mietimme, miten me otamme seuraavan askeleen. without being intoxicated by our previous success Ilman, että edellinen menestyksemme meitä or humaluttaa. being deflated by our previous failures? Tai että edelliset epäonnistumisemme meitä jarruttavat. Either one of those could create a misstep in your next movement. Kumpikin noista saavat aikaan, että me otamme väärän askeleen seuraavaksi. You feeling so good about your success that you become proud. Tuntuu niin mahtavalta se menestys, että sinusta tulee ylpeä. Are you feeling so deflated by your failure Tai epäonnistumisi sinua niin vahingoittaa, että that you are condemned? sä oot tuomittu. Don't even know the next step you should make. Et edes tiedä seuraavaa askelta, mitä tulisi You're ottaa. walking with a sense of intimidation. Apologetic and unsure. Anteeksi pyydellen astelet eteenpäin. So you make an analysis Joten teet analyysi. to determine the next step. How can I make it Määrittääksesi seuraavan askeleen, miten voit sen ottaa. without being intoxicated by my successes Ilman, että menestys minua humaluttaa or being deflated by my failures? tai että minun epäonnistumiseni minua vahingoittaa. Analysis Analyysi was done to determine tehtiin määrittääksemme the nimbleness of mind and spirit. hengen ja mielen niin kuin erottumista. The nimbleness of mind and spirit in the execution of the next action. Seuraavan
toiminnan toteuttamisessa. That's important. Nimbleness of mind and Se on spirit. tosi tärkeää tämä. Because what you don't want to take learned habits into your new experience. Et halua ottaa niinku opittuja tapoja tulevaan askeleeseen. You take principles, not habits. Sä otat kyllä periaatteita, mutta In other words, in that last experience, the terrain maybe required you to walk this way, that way, this way. ehkäpä edellisessä tilanteessa se maaperä vaikutti siihen, että tuli ottaa tämän kaltaisia askeleita, niin kuin hän näytti. The terrain of the new environment Mutta tämä uuden ympäristön will not allow maaperä you to take the habit ei sallikaan sinun ottaa enää tällaisia totuttuja into your tapoja new. uuteen You tilanteeseen. gotta take the principle, Mutta sen periaatteen voi not the ottaa, habit. ei tapaa. You see, the principle is you have to be almost like careful in your movement. Sillä se periaate on se, että täytyy olla niin kuin hyvin varovainen liikkeissä. Nimbleness of mind means that you act according to the environment. Mutta se, että olet niin kuin mielestäsi hereillä, tarkoittaa, että sinä käyttäydyt ottaen huomioon ympäristö. Or you act according to the dictates of the moment. Tai tuo hetki todellakin määrittää You sinua. understand that? You act according to the dictates of the moment. Sä toimit sen mukaan, mitä ympäristö sillä hetkellä vaatii. So you don't become so inflexible by just utilizing learned habits. Joten susta ei tule niin joustamatonta, että vaan hyödynnät niitä edellisiä That's the tilanteita, problem with some people. kokemuksia ja tapoja. Because I did it that way, Se, että siksi, että tein aikaisemmin näin, I'm going to maintain doing it that way in this new place. minä edelleen tässä uudessakin tilanteessa teen samalla tavalla. And there you find yourself stumbling over your actions. Sen jälkeen se huomaat kompuroivasi siellä tilanteessa, uudessa tilanteessa. As you you analyze Mutta the kun se- level of nimbleness of mind, Mutta kun se hanaa, kun sä oikein analysoit sitä tilannetta, where my actions must be appropriate for the moment. sillä sinun toimintasi tulee olla niin kuin juuri tarkoituksenmukaista siinä hetkellä. And I can't be too rigid. Eikä voi olla liian tämmönen, I can't just do what I've done before. en voi tehdä sitä mitä aikaisemmin tein samalla I tavalla. can't sing it the way I sang it before. En voi laulaa sitä samalla tavalla kuin ennen. I don't jump and dance as I did before. The environment En dictates a hyppi different ja response. laula samalla tavalla kuin aikaisemmin. You know, when the Spirit of God came upon Saul, Silloin kun Jumalan henki tuli Saulin ylle, one of the dynamics of the Spirit of God coming upon Saul for the first time, se mikä tapahtui sillä hetkellä kun pyhä henki tuli Saulin ylle ensimmäistä kertaa. Samuel said, the Spirit of God will come upon you, Samuel sanoi, että henki tulee sinun yllesi and you will be turned into another man. ja sinä muutut toiseksi henkilöksi. And one translation says, and you will do as the occasion demands. Ja toinen käännös sanoo, että sinä silloin toimit sillä tavoin kuin tilanne vaatii. Because the Spirit of God moving upon a man Sillä kun Herran henki tulee joku ihmisen ylle, does not create rigid formula behavior. ei saa aikaan sellaista jatkuvasti toistuvaa tietynlaista The käytösmallia. Spirit of God does not submit to formulas. Se ei, Jumalan henki ei alistu tällaisten niin kuin käytösmallien formuloiden That's tavalla. important. The Spirit of Se on God will tärkeää. submit to formulas. Se ei alistu tällaisten toistettujen tapojen alle. The Spirit of God blows where no man listeth. Jumalan henki puhaltaa siellä, missä kukaan ihminen ei ole koskaan käynyt. You can't always track it. Sitä ei voi aina seurata. There's no formula to it. Sitä ei voi jäljittää. Siinä ei ole mitään The Spirit tiettyä of God muottia. does not operate well point 1, point 2, point 3. Jumalan henki ei liiku paikasta 1 paikkaan 2 paikkaan 3. Does not operate on those linear processes. Ei toimi tällä tavalla loogisten linjojen perusteella. In the Spirit, 4 might come before 2. In the Spirit, 4 can become before 2. Hengessä 4 voi tulla jopa ennen 2. Yeah, it does not operate on formula. In the Spirit, it's not 1, 2, 3, 4. It might be 1, 5, 2, 0, 8, 0, 1. Sillä hengessä ei mene näin 1, 2, 3, 4, vaan se voi olla 1, 7, 6, 15, 8. You understand me? Ymmärrätkö minua? And so you camp. Ja silloin se hanaa, se jää taas mieti. You do some evaluation, Analysoit, some analysis, arvioit, some thinking. ajattelua. Because you have to break camp, but you have to extract value. Sillä sun täytyy purkaa leiri, mutta ottaa sieltä niitä arvoja. Break camp, Pura leiri, but extract value. mutta hyödynnä ne arvot, mitä on The siellä ollut. problem with the body of Christ is that we don't engage in that kind of strategic thought process. Kristuksen ruumiissa meillä on ongelmana se, että me emme niin kuin, hyödynnä tämän kaltaista So prosessia. here we are today, 500 years after Martin Luther's Reformation. Nyt me ollaan 500 vuotta Martin Lutherin
reformaation jälkeisessä ajassa. And if you ask the average church leader, what have we learned in 500 years of movement? Ja jos kysyt joltakin keskiverto seurakunnan johtajalta, että mitä me olemme nyt oppineet 500 vuodessa, What did we discover in the Pentecostal movement? mitä löysimme helluntai-liikkeen synnyssä, What did we learn in the charismatic movement? mitä opimme karismaattisesta liikkeestä, What did God seek to teach us during the Word of Faith movement? mitä Jumala halusi opettaa meille uskon sananliikkeen aikana. Because most of the churches just engage in a frenetic juggernaut exercise. Sillä useimmat seurakunnat ovat vaan mukana tällaisessa fanaattisessa hölmönpölyssä. Not the dynamic mixture of set out Ei and camp. tämän dynamiikan liikkeessä mukana, jossa lähetetään Set out. liikkeelle ja perustetaan leiri. And camp. You understand that? Ymmärrättekö tämän? Those two words are really important. Nämä kaksi sanaa on tosi tärkeitä. What did you understand from those two words? Anybody? Mitä te ymmärrätte tästä kahdesta liikkeestä? Lähteä What did liikkeelle you ja learn? leiriytyä. Mitä opitte niistä? What did you learn? Sanokaa, mitä opitte niistä? What did you learn? Analyze. Analysoi. What's that? Evaluation. Evaluate. That's right. Arvioi. Evaluate. Evaluate. Purkaa leiri. To rip off the cap. Republican. What do you call it? Punkale? Purkaa. Purkale. Leiri. Purkaa leiri. Rip off, purkaa, leiri, cap. Purkale. Hmm. Purkale. And Leiri. take the value what was before and apply it to new situation. Take the value and apply it. Ota ne arvot sieltä ja sovella ne uuteen tilanteeseen. Remember, not the practice, but the principle. Ei se käytäntö, mutta ne periaatteet. See, most of us import the practice. Useimmat meistä tuovat mukanamme nämä niin kuin, tavat So during käyttäytyä. the Pentecostal move, we shake and we shiver. Right? Noin tehdään helluntai-liikkeessä, ravistellaan ja hypitään. We just import the practice and we shake and we shiver still. Siinä me ikään kuin tuodaan tämä käytäntö vaan mukaan. We still shake and shiver. Jokaisen- import the principles and the practices here. Jokaisen leirin välissä tapahtuu sisäinen muutos meissä. Between each one of those camps, inner change takes place in us. Now that's important Se on tärkeää. because we're going to get to that because Kohta päästään siihen. movement is not just designed to bring you to a new destination. Se, että ollaan liikkeellä, tai liikehdinnan tarkoituksena ei ole vain tuoda meitä uuteen tilanteeseen, But movement is designed to make you appropriate for your new arrival. vaan liikehdinnässä on tarkoitus muuttaa sinua niin, että sä olet hyvässä, oikeassa asemassa, kun tullaan siihen uuteen lähestymiseen. Put it this way. Sanotaan näin. We are all saved, Olemme kaikki pelastuneita, but we are all engaged in a process of salvation. mutta me olemme kaikki pelastuksen prosessissa. You know, we will eventually stand before God in eternity. We will. We will eventually stand before God in eternity. Itse asiassa me tullaan seisomaan Jumalan edessä And iankaikkisuudessa. sometimes I hear people say that when they get there, they're going to ask him this question and ask him that question. Ja joskus kuulen ihmisten sanovan, että kun he seisovat Jumalan edessä siellä, niin he tulevat kysymään Jumalalta tämän kysymyksen ja tuon kysymyksen. I promise you that when you get there, you have no questions to ask him. Mä kuitenkin lupaan sulle, että kun sä pääset sinne, niin sulla ei ole mitään kysymyksiä enää Because esitettävänä. you will be entering into a realm of absolute illumination and clarity. Sillä kun sä tulet tuohon tilanteeseen, niin sä astut sisälle iankaikkiseen todelliseen tietämykseen. All areas of Valaistumiseen. confusion disappears. Kaikki epävarmuus, kaikki tämmönen, mitä mä sanoisin, hämmennys häipyy. Now, the process of salvation is not just for you to go from earth to heaven, Sillä pelastumisen prosessissa ei ole kysymys siitä, että sinä liikut maasta taivaaseen, but the process is to make you ready for heaven. vaan se prosessin tarkoituksena on tehdä sinusta valmis taivasta varten. So, heaven is a place that has no sin. Sillä taivas on paikka, missä ei ole syntiä. So, the process is designed to make you sinless. Sillä prosessin tarkoituksena on tehdä sinusta synnitön. Heaven has no prejudice. Taivaassa ei ole mitään ennakkoluuloja. It doesn't have like white people hating black people Siellä ei and ole Indians hating. ennakkoluuloja. Siellä ei valkoiset vihaa tummia eikä keltaiset intiaaneja. So, the process is designed to make us ready for that Sillä side. prosessin tarkoituksena on tehdä meistä valmiita tätä varten. And so journeying or moving is not just like to take you from one state or one place to another, it's to take you from one state to another state of Sillä existence. se, että ollaan liikkeellä, sen tarkoituksena ei ole viedä sinua vaan paikasta toiseen, vaan kysymys on siitä, että sinut viedään tietynlaisesta niin kuin asemasta tietynlaiseen asemaan. So along the way you discover God.
matkan varrella löydät, että Jumala, but you also discover yourself. löydät Jumalan, mutta löydät myös itsesi. You identify areas inside of your own carnality that you have to edit and adjust along the way. Sinä havaitset omassa lihallisuudessasi tiettyjä alueita, jotka sinun täytyy pistää kuntoon. So that's important. Se on tärkeää. Good point. What else did you learn? Mitä muuta olette oppineet? Good point. Hyvä pointti. No return. No return. Ei ole paluuta. There's no reverse gear. Ei ole peruutusvaihdetta. You break up. You set out. They didn't just go to another place. Siinä sanottiin, että he purkivat leirin, he eivät vaan menneet toiseen päin. They do what Samson did. You pull up the whole gate with the foundation. You ain't going back there. Sä teet samalla tavalla kuin Simpson, sä vedät portit perustuksineen sieltä ylös, et palaa sinne. You will never return to age 1 if you step into age 2. Et ikinä palaa 1-vuotiaaksi, kun olet 2-vuotias. No return. That's Ei good. palaa, ei paluuta. Anybody else? Onko muita? What did you learn? Mitä opit? What did you learn? Mitä opit? Well, it's now 5 minutes to 2. Nyt on 2:05. We're going to stop right here. Lopetetaan tähän. And when we get back after lunch, we're going to get into the migration process. Ja kun me tullaan lounalta takaisin, niin me palataan tähän. Otetaan samalla ylistää tässä. Dance with me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Romance me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Dance with me. Dance with me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Romance me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Behold, you have come over the hills, over the mountains. To me you have run, my beloved, you captured my heart. Behold, you have come over the hills, over the mountains. To me you have run, my beloved, you captured my heart. Dance with me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Romance me, oh lover of my soul, to the song of all songs. Stand with you. With you I will go. You are my love. You
eyes. Let me hear your voice, for your voice is sweet. Let me see your eyes, for your face is lovely. Let me hear your voice, for your voice is sweet. Let me see your eyes, for your face is lovely. I love your face. I love your kisses. I love your embrace. I love your presence. I am my beloved, and you are mine. Your desire is for me. Nothing can change your mind. I am my beloved, and you are mine. Your desire is for me. Nothing can change
koettiin Karonkaan yhtä aikaa, että se, onko se nardusöljy, vuodatettiin ja se alapasteripullo niin kuin rikottiin. Me koettiin ihan samaan aikaan. Mä itse asiassa koin sen tuossa aikaisemmassa kokouksessa, kun Anders oli puhumassa, niin mä aloin, että täällä tuoksuu öljy. Mä sitä monta kertaa, että täällä tuoksuu öljy. Mulle tuli tää paikka, että se Nordus-öljy, että se oli Anderssonista, koska hän on murtanut sen kaiken Jumalan edessä, koko itsensä ja elämänsä, vuodattanut Jeesukselle. Se tuli hänen puheen aikana, mä koin tämän saman ja mä itse asiassa haistoin sen ja mä aloin kysymään, että mistä tämä öljy on tullut tähän. Ja silloin mä ymmärsin, että se tuli Anderssonin puhuessa, että se tuli siitä, että hän on vuodattanut sen, että koko huone tuoksuu, koska hän on niin murtanut elämänsä, suostunut täysin antamaan Jumalalle. Ihan tämä sama tuli mulle edellisen kokouksen aikana. Ja nyt mulle tulee tässä semmoista sanaa myöskin, että sitä myös nyt tuli tässä ylistyksessä meidän sydämistä. Että Jumala on, että Herra Jeesus on vetämässä meitä myös siihen samaan niin kokonaisvaltaiseen antautumiseen, että me halutaan kaikki, mikä on meille kallisarvosta, vaikka olisi kuin kallisarvosta, vaikka meille sanottaisiin, että on köyhiä ja on muita, jotka tarvitsee, niin me halutaan antaa se Herralle Jeesukselle, kaikkein meidän kallisarvoisin. Tässä kun me ylistettiin, niin mä aloin kokea, että Herra Jeesuksen kasvot, hän valisti kasvonsa meille. Ja hänen katseensa alkoi jotenkin ihmeellisesti tulla meihin syvemmälle ja syvemmälle. Se oli semmoinen ihmeellinen kokemus, hänen katseensa laskeutui meihin, rakkauden katseensa, yhä syvemmälle meidän sisimpään. Ja siinä jotenkin meihin ladattiin hänen rakkautta. Että tässä tapahtuu joku semmoinen tässä ylistyksen aikana myöskin. Näin semmoisen, että se rakkaus on se, että jotenkin tavallaan, kun mikä nyt aika on tää ja kaikki, että se rakkaus, kun se on se suurin, että se tavallaan tulee olemaan se, mikä on tavallaan se tärkein ja se on se, mikä pysyy ja se on se, mikä rikkoo ne kaikki väärät rakennelmat ja kaikki väärät rakenteet tai sellaiset, että se rakkaus tekee sen. Ja se yhteys, mikä syntyy just siitä rakkaudesta, niin kun se on Jumalasta meihin tuleva. Kun hän laski katseensa meihin syvemmälle ja syvemmälle meihin, niin se on niin kuin Jumala on ensin meitä rakastanut. Hän laskee sen rakkautensa meihin ja sitten se meistä voi tulla. Ja niin paljon kuin kaikenlaista yhteyttä koitetaan rakentaa kristikunnassakin, yhteisten arvojen perusteelle tai yhteisten näkyjen perustalle tai minkä tahansa tällaisen, mutta Jeesus sanoi, että me oltaisiin yhtä niin kuin hän ja Isä ja Pyhä Henki ovat yhtä. Ja se on niin kuin se ainoa yhteys, joka on se on olemassa monenlaista yhteyttä. Esimerkiksi on olemassa monenlaista rakkautta ja yhteyttä. On olemassa morsiamen yhteys sulhaseen ja on myös olemassa häävieraiden yhteys sulhaseen. Ja sitten on olemassa kokonaan ulkopuolisten yhteys, joka on ihan muuta ekumeniaa ja mitä vie maailmankirkon rakentamista. Mutta hän on kutsumassa meitä siihen morsiamen yhteyteen ja rakkauteen. Herra hänen itsensä, joka on se kaikista lähin ja syvin. Amen. Amen. Tervetuloa Andersson ja Paula Vilkkaman siunausta tulkkaukseen. Amen. Halleluja. Well, good afternoon, everyone.
Hyvää iltapäivää kaikille. Hyvää iltapäivää. Trust you had a good lunch. Oliko teillä hyvä lounas toivottavasti? We went to the African pot. Me käytiin sellaisessa afrikkalaisessa padassa. Had a little African fusion kind of food. Ja se oli jotain afrikkalaista sekoitusta. Was a bit confusing as to which part of Africa that food came from, but I have no idea. It looked somewhat Nigerian, somewhat Ghanaian. En tiedä mistä päin Afrikkaa se ruoka oli alun perin lähtöisin. Näytti vähän niin kuin nigerialaiselta tai ghanalaiselta. But it was quite nice at the end. Good to see all of you this afternoon. Se oli hyvä joka tapauksessa. Ja kiva nähdä teitä taas iltapäivällä. Some of you were not here all morning, neither were you here last night. Täällä on joitakin aivan uusia, jotka ei ole ollut mukana eilen tai iltapäivällä. So you are joining us at the latter end of this entire seminar. Eli pääsette nyt mukaan tähän ihan viimeiseen loppuun tästä seminaarista. We've been talking about the whole process of how we align ourselves with the intents of the Lord. Me ollaan puhuttu siitä prosessista, kuinka me voidaan niin kuin asettautua Jumalan Herran kanssa samaan linjaan siinä. We've established that God is literally on the move. Ja ollaan puhuttu siitä, että Jumala on todellakin liikkeellä tällä hetkellä. And we've equally established that we are to move with Him. Ja me todella myös puhuttiin siitä, että meidän tulee liikkua hänen kanssaan. There is this urgent requirement for us to reconfigure our existence in such a way On nyt todella tärkeää, että me uudelleen niin kuin löydämme sen oman paikkamme ja sen suunnan, mikä Jumala meille antaa. that all that we are is fully aligned with all that He is. Ja se todella, että me kaikki mitä me ollaan, niin on linjassa sen Herran tahdon kanssa. And that is the big task. Ja siinä on haastetta meille. We ended the last session by looking at two words. Ja me lopetettiin viime sessio katsomalla kahta sanaa. And those two words are in the book of Numbers. Ja ne kuuluu tänne Mooseksen kirjaan. Numbers chapter 9, and we were in verse 17 identifying just two words. Ja 9 ja 4. Mooseksen kirja, luku 9 ja jae 17. And the two words that we spoke about, one is set out, and the other one is camp. Ja ne sanat, joita me siellä tarkasteltiin, oli niin kuin set out, lähteä eteenpäin, ja toinen on niin kuin pysyä leirissä. And so Israel's movement required this dynamic cycle of setting out and camping, setting out and camping. Ja silloin kun Israelin kansa liikkui siellä erämaassa, niin niillä oli tämä dynaaminen liike, että ne meni eteenpäin ja sitten ne taas pysähtyi ja sitten taas lähti liikkeelle. We are told that whenever the cloud lifted over the tabernacle, Ja meille kerrottiin, että milloin ikinä se pilvi nousi taas sen lehtimajan yltä, Israel will set out. niin silloin Israelin kansa lähti And whenever that eteenpäin. cloud rested or settled over the tabernacle, Ja silloin kun se pilvi asettui siihen lehtimajan päälle, niin silloin he pysähtyivät, jäivät Israel paikoilleen. will camp. Ja israelilaiset asettu siihen leiriin. So we looked at both of those words in our last session. Ja me katsoimme näitä molempia sanoja tuossa viime And we session talked lopussa. about the Hebrew word nasa, N-A-S-A, which means to set out. Ja me puhuttiin hebreankielisestä sanasta nasa, joka tarkoittaa tosiaan niin kuin lähteä liikkeelle. And the word nasa does not just describe an arbitrary stroll to your next place. No se sana nasa ei tarkoita vaan semmoista satunnaista lähtöä jonnekin seuraavaan paikkaan, But the word describes the breaking up of camp. vaan se tarkoittaa sitä, että nyt niin kuin kerätään se leiri tästä. It means to pull up your stakes. Eli vedetään ne telttavaarnat ylös sieltä. We said it's the very same word used to describe the actions of Samson. Ja sanottiin, että juuri tämä sama sanaa käytetään myös siihen, kun kuvataan Samsonin tekoja. Where he lifted up the entire gate together with the foundation of the city. Kun hän silloin nosti koko sen portin ylös, sen kaupungin perustusportin. And the principle we understood is that when we are moving, we have to literally burn the bridges in such a way that we do not return to our former positions. Ja me ymmärrettiin se, että silloin kun me lähdetään tällä lailla liikkeelle, niin meidän täytyy kirjallisesti tavallaan niin kuin kirjaimellisesti niin polttaa ne vanhat
sillat sinne taakse, että me ei enää palata siihen samaan. So set out describes the process of Israel breaking camp in such a way that they will never ever return to those positions. Eli tämä sana lähteä liikkeelle tässä yhteydessä tarkoittaa juuri sitä, että Israelin kansa mursi ja niin kuin rikkoi ne vanhat leirin jutut, eikä niin, että ne ei enää voineet palata siihen Most people move forward, but their eyes are fixed on the rearview mirror. Monet, jotka lähtee liikkeelle, niin lähtee liikkeelle sillä lailla, että kuitenkin katsoo peruutuspeiliin. And so their future process is compromised by past dimensions. Ja sen takia tämä tuleva niin kuin prosessi ja eteneminen, se on tavallaan kompromississa sen menneen kanssa. So Israel is required to set out Mutta israelilaiset lähtivät, niiden täytyy lähteä eteenpäin. a movement that will never return to a former position. Ja semmoiseen liikkeeseen, joka ei koskaan sallisi paluuta takaisin menneeseen. That same word set out is used in Isaiah chapter 38 and verse 12. Ja sitä samaa sanaa käytetään Jesajan luvussa 38 jakeessa 12. To describe the progression in age to the point that you don't return to a former age. Eli siinä yhteydessä, kun tavallaan vanhenee, niin se ikä tulee ja vanhenee, niin et sä et voi palata siihen aikaisempaan vaiheeseen. So when you are 10 years old, you don't ever return to when you were 9 years old. Eli kun sä täytät 10, niin sä et enää voi koskaan olla 9. It's a progression, a movement where you don't ever return to your former state. Vaan se on todella tämmöinen progressiivinen liike, jossa sä et koskaan voi palata siihen menneeseen. The other word camp is the word hana. Ja siitä leiriytymisestä käytetään hebrean kielessä sanaa hana. And hana describes a temporary living quarters designed primarily for military intentions. Ja ne tarkoittaa taas tämmöistä tilapäistä majoittumista tai leiriytymistä oikeastaan niin kuin armeijan tämmöistä asetusta. And we walk through some of the very interesting and very important principles associated with camping. Ja me käytiin läpi sellaisia hyvin tärkeitä ja merkittäviä periaatteita, jotka liittyy tähän leiriytymiseen. So if we are to pull all those strings together, No jos nyt nämä kaikki vedetään yhteen tässä, then what are we to understand? Let me identify a couple very important issues about migration and movement. What are we to understand? niin mitä meidän tulee tästä oikeastaan ymmärtää? Jos mä selitän nyt vähän, että mitä tämä siirtolaisuus, liikkeelle lähtö, niin mitä meidän siitä tulee So tietää? in describing our corporate movement, what are we in essence describing? Eli silloin kun me puhutaan tämmöistä yhteisöllisestä liikkeelle lähdöstä, niin mistä me oikeastaan puhutaan? We are describing the fact that a journey or a movement is not just a shift in our physical location. Niin puhutaan ja tarkoitetaan, että se matka ei ole vaan tämmöinen muutos siinä meidän fyysisessä So Israel didn't just physically relocate and arrive at a new place. Israelilaiset eivät vaan fyysisesti siirtyneet toiseen paikkaan ja tulleet sinne, But movement is a change of state. vaan tämä liikkeelle lähtö ja liikkuminen, niin se on myös tämmöinen niin kuin muutos sisäisesti. It is a development of status. Se on tämmöinen kehityksellinen asia. It's the enlargement of mentality. Se tarkoittaa myös sitä, että meidän ajatusmaailma kasvaa It is the broadening of perspective. ja meidän näkökulmat laajenee It is the enlargement of the heart. ja meidän sydämen niin kuin asema laajenee. It is the grasping of God in a bigger way. Ja se tarkoittaa sitä, että me ymmärretään Jumalaa yhä suuremmassa niin kuin mittakaavassa. So if you just physically move from point A to point B, but have not developed internally, Mutta jos siis siirryt paikasta A paikkaan B vaan fyysisesti, mutta mitään muutosta sisällä ei tapahdu, you really have not engaged in a very dynamic process of development and change. niin silloin et ole oikeastaan päässyt siihen dynaamiseen, todelliseen muutokseen, jossa tapahtuu kehittymistä myös. So for the people of Israel, the further removed they were from the Egypt from which they came, Ja Israelin kansa, mitä kauemmas se sillä lailla fyysisesti siirtyi sieltä Egyptistä, it's the more they should have developed. niin sitä enemmän tämä kansakunta siinä myös kehittyi. They were supposed to become more aware and more in tune with the purpose of God for their own lives. Heidän tuli ymmärtää enemmän ja enemmän Jumalaa ja Jumalan suunnitelmaa heidän elämää varten. The closer they were to the land of promise to which they were going, Ja mitä lähemmäs he pääsivät sitä luvattua maata, jonne he olivat menossa, it is the more they were liberated. They were supposed to be liberated and enlarged. niin tarkoitus oli, että sitä enemmän he vapautuisivat ja he kasvaisivat ja kehittyisivät. But the problem with the people of Israel
Mutta Israelin kansan ongelmana oli is that they physically relocated but never developed internally. se, että he siirtyivät fyysisesti paikasta A paikkaan B, mutta eivät kehittyneet sisäisesti ja muuttuneet. So down in the book of Hebrews we understood that though they entered into the promised land physically, they never entered into his rest. Niin hebrealaiskirjeestä luetaan sitä, että vaikka Israelin kansa fyysisesti pääsi sinne luvattuun maahan, niin he eivät kuitenkaan koskaan päässeet siihen lepoon siellä. But God had put all of these profound principles in place. Vaikka Jumala on laittanut nämä kaikki perustavaa laatua olevat periaatteet And had Israel understood it, ja oli niin kuin israelilaisille selittänyt ne, had they fully imbibed it and walked in it, mutta olivatko he todella niin kuin sisäistäneet ne ja noudattaneet niitä? they would have both arrived at a new place and equally arrived at a new state of existence. Jos he olisivat näin tehneet, niin he olisivat päässeet myös fyysisesti perille ja siihen lepoon ja rauhaan. So the movement was more than just a physical relocation. Eli tämmöinen liikkeelle lähtö ja liikkuminen on paljon muutakin kuin vain siirtyminen fyysisesti. And so too in our own personal process. Ja näin on myös meidän omassa henkilökohtaisessa prosessissa. We have to be conscious of the enlargement taking place inside of us. Meidän täytyy olla niin kuin tietoisia siitä prosessista, joka tapahtuu meidän sisällä. Because at the end of the day, God is less concerned about the physical places that we occupy. Sillä loppujen lopuksi Jumala on vähemmän kiinnostunut siitä fyysisestä muutoksesta kuin siitä, mitä tapahtuu. He's more concerned about the spiritual perspective that we possess. Hän on paljon enemmän kiinnostunut siitä hengellisestä näkökulmasta ja muutoksesta, jota tapahtuu sisällä. The second thing we understand inside of Israel's journey Ja se toinen juttu, mitä me ymmärrettiin Israelin kansan vaelluksesta, is that the entire process was designed to teach the people more about God. että tämä koko prosessi, sen tarkoitus oli opettaa Israelin kansaa enemmän Jumalasta. Along the way, God revealed himself. He showed himself in dynamic ways. Jotta Jumala olisi niin kuin voinut osoittaa itsestään monilla eri tavoilla hänen suuruuttaan. In the laws he gave them, the principles he gave them, the structures he gave them. Hän antoi heille ne lait ja periaatteet ja rakenteet, kaiken. The leadership he provided for them. Ja se johtajuuden, jonka hän antoi. Ja These were all designed for them to discover God in a more profound way. ne annettiin kaikki, jotta Israelin kansa olisi voinut löytää ja ymmärtää Jumalaa yhä syvemmin. Now, inside of our own process as well, we have to discover that. Ja myös meidän omissa prosesseissamme meidän täytyy löytää tämä. That the word of the Lord that we understand and the grasping of his principles, Että Jumalan sana ja kaikkien näiden periaatteiden ymmärtäminen it is not just designed to fill our heads with greater knowledge of what he wants to do. ei ole annettu meille vaan, että me saisimme enemmän tietoa siitä, mitä Jumala haluaa tehdä, But it's designed for us to have a greater unveiling of who he is. vaan sen takia, että me saisimme yhä suuremman ymmärryksen siitä, kuka hän on. To see him in his majesty and his strength and his grandeur. Että näkisimme hänet hänen majesteettisuudessaan ja suuruudessaan. So the journey was also intended for the people to discover God in a new way. Ja niinpä tämä matka oli todella annettu myös sitä varten, että kansa ymmärtäisi ja löytäisi Jumalan uudella tavalla. He was not just the deliverer who brought them out of Egypt. Ei hän ollut vain vapauttaja, joka vapautti heidät ulos Egyptistä. He was more than the provider of a meal and manna that he gave every day. Hän oli paljon muutakin kuin se antaja, joka antoi heille ruoan ja kaiken tarvittavan päivittäin. So every experience along the way Joka ikinen kokemus siellä matkan aikana, was supposed to unveil God to these people in a more dynamic way. sen oli tarkoitus niin kuin enemmän ja enemmän valaista ja antaa ymmärrystä Jumalasta näille ihmisille. The third principle we understand inside of this journey Ja se kolmas periaate tämän matkan aikana me ymmärrettiin, is that the journey was a process that put the people in readiness for their destination. että se matka oli niin kuin prosessi, joka tarkoitus oli valmistaa ihmisiä siihen heidän niin kuin tulevaansa tehtävään. The promised land was supposed to meet the people in a state where they are ready to interact with that world. Eli oli tarkoitettu, että kun ihmiset saapuu sinne luvattuun maahan, he olisivat jo valmiita toimimaan siinä maassa niin kuin on tarkoitettu. That world to which they were going were lands of giants, mighty men lived there. Ja tässä luvatussa maassa on asu niitä jättiläisiä, suuria jättiläisiä. The produce of that land was consistent with the residents of the land.
Ja myös se, mitä se maa tuotti, niin oli linjassa sen jättiläisten kanssa. Men had to carry literally one bunch of grapes. 2 men had to carry one bunch of grapes. Ne viinirypäleet oli niin suuria, että 2 miestä tarvittiin kantamaan niitä. The very people of the land were majestic and large and tall and grand. Ja ne ihmiset siinä maassa oli niin suuria ja pitkiä ja sellaisia kuninkaallisia. When Israel started their journey, Kun Israel aloitti matkansa, they perceived themselves as grasshoppers in the eyes of their enemy. niin he kokivat olevansa semmoisia heinäsirkkoja näiden vihollisen silmissä. The process along the way Ja matkan aikana tapahtunut prosessi was supposed to enlarge the people and make them ready for a land that was huge and big and plenteous. niin sen prosessin oli tarkoitus valmistaa israelilaiset kohtaamaan nämä jättiläiset ja se maa. And that principle remains the same for all of us. Ja se sama periaate koskee meitä kaikkia. That we are not just going to heaven, a new place. Että me emme ole matkalla menossa taivaaseen, vaan niin kuin uuteen paikkaan. We are not just moving from mortality into immortality. Me ei vaan niin kuin siirrytä kuolevaisuudesta kuolemattomuuteen. But our process in this realm Vaan se prosessi, jota me nyt tässä olosuhteessa is to make us maailmassa ready käydään, for immortality in the next realm. niin tämän prosessin tarkoitus on tehdä meistä valmiita siihen, tämän prosessin kautta siihen We are not kuolemattomuuteen. supposed to just arrive there with no sense or no element of awareness. Ei meidän ole tarkoitus päästä perille vaan ilman minkäänlaista ymmärrystä ja niin kuin valmiutta. By the time we arrive at our destination, Kun siinä hetkessä, kun me päästään perille, there should be a deep sense of familiarity. niin meillä tulisi olla oikeastaan sellainen syvä tuntemus, että Because- tämä on se kotoinen paikka. Because the process makes us ready for the destination. Sillä se prosessi valmistaa meitä siihen määränpäähän. That the time we arrive, we have a sense of familiarity. Että kun me päästään lopulta perille, niin me tunnetaan se. So Se on Israel- tuttu juttu. Israel should have never arrived into the land of promise with a sense of shock, Ei with a Israelin sense of kansa surprise. olisi pitänyt päästä sinne perille niin, että ne on aivan shokissa ja hämmentyneitä. The journey puts you in a state of readiness for arrival. Sillä se matka valmistaa sinua siihen lopun määränpäähän. The fourth important principle is that along the way, Israel should have discovered themselves. Ja 4. periaate on se, että sen matkan aikana Israelin kansan olisi pitänyt tavallaan niin kuin löytää itsensä. Now, in every single process, you discover God. Jokaisessa prosessissa kyllä voit löytää Jumalan. You personally enlarge in your perspective. Ja sinun henkilökohtainen näkökykysi niin kuin kasvaa. You enter into a process where you begin to ready yourself for your destination. Ja pääset niin kuin alkuun siinä prosessissa, että valmistaudut siihen määränpäähän. But this process was also designed to give Israel a deep sense of awareness of themselves. Mutta tämän prosessin tarkoitus oli antaa myös Israelin kansalle niin kuin syvä ymmärrys siitä, keitä he ovat. To discover their own frailties. Ja niin kuin löytää ja tunnistaa omat heikkoutensa To discover their own extremities. ja heidän omat kykynsä. And to engage in a radical self-editing exercise. Ja alkaa niin kuin siinä prosessissa semmoiseen itsensä kehittämiseen tai jossa niin kuin poistetaan näitä heikkouksia. To cut off the excess Niin, että poistetaan kaikki ne ekstra asiat and sun grow in the elämästä. areas of their limitations. Ja kasvetaan niissä heikkouksien alueissa. So that they can engage with God as a more developed, as a more real and whole individual. Että nämä ihmiset, me voistais kasvaa ja kehittyä niin paljon enemmän, että voidaan kohdata Jumala syvemmin. And that process must equally occur within your own personal journey. Ja tämä prosessi, sen tulisi tapahtua ihan yhtä lailla myös sinun omassa You have to elämässä. become more aware of who you are. Sun täytyy oppia ymmärtämään ja tuntemaan enemmän, kuka sinä olet. Have a deeper and more profound sense of your own identity. Että sinulla on syvempi ja parempi ymmärrys omasta identiteetistä. While the journey must have started off with a sense of weakness and insecurity and a lack of certainty, Ja kun se prosessi ja matka alkoi semmoisella, että tunsi oman identiteettinsä heikkona ja epävarmana ja vasta niin kuin heikkona. the journey should meet you to the point, should bring you to the point where you are unapologetic about who you are. Niin sen prosessin tulisi muuttaa sinua niin, että olet sit lopulta semmoinen, joka et enää pyydä anteeksi sitä, kuka olet. An identity that is shaped not by your wonderful personality, but an identity that's shaped by your discovery of God.
Eli sun identiteettisi muuttuu ei vaan niin kuin omassa itsessään, vaan sen takia, että olet oppinut tuntemaan Jumalan sen prosessin kautta. Because the more you discover Him is the more you chip away at the extremities of who you are. Sillä mitä enemmän sinä opit tuntemaan Jumalaa, sitä enemmän sinusta poistetaan myös niitä ylimääräisiä osia tai vääriä. The clearer you perceive Him, Ja mitä tarkemmin ja selvemmin sinä voit nähdä Jumalan, is the more accurate you perceive yourself. niin sitä tarkemmin voit myös itse näkeä ja tunnistaa itsesi. Seeing Him is almost like standing in a place where you have a mirror image of who you're supposed to be and you amend yourself accordingly. Kun katsot ja näet Jumalan, niin olet tavallaan niin kuin peilin edessä, josta sinun tulisi myös katsoa, kuka sinä olet ja nähdä niin kuin selvemmin oma identiteettisi. So the journey really is a transformative exercise. Niinpä tämä matka on kokonaan tämmöinen niin kuin muutoksen matka ja prosessi. It does not take you along a linear 1 to 2 location. Se ei ole vaan tämmöinen suora linja kahden paikan välillä, It is taking you along a route of discovery. vaan se on tämmöinen niin kuin löytöretki, löytömatka, Discovering God, discovering yourself. jossa löydät Jumalaa ja löydät omaa identiteettiä. Understanding His laws, understanding His precepts. Ymmärrät hänen antamansa lait ja periaatteet. Seeing Him through His law. Ja näet ja ymmärrät Jumalaa myös näiden lakien kautta Seeing Him through His word. ja hänen sanansa kautta. Arriving in a place where you are ready to interact with the destination to which He pointed you. Ja pääset silloin perille valmiina kohtaamaan kaiken sen, mitä Jumala on sinulle tarkoittanut määränpäänä ja niin kuin kohtalona. That is what we see inside of the principles that God buried in His word that describe the journey of Israel. Nämä periaatteet me voidaan nähdä niin kuin tässä Jumalan sanassa kerrottuna tästä Israelin matkasta. Let me give you 6 other principles here quickly. Mä haluan antaa vielä 6 muuta periaatetta. These are principles nopeasti. that we discover along the journey. Ja nämä on niitä periaatteita, joita voidaan matkan aikana löytää. Movement for the people was determined by God and not by the preference of the people. Eli tämä liikehdintä ja niin kuin liikkuminen ei ollut ihmisten omien valintojen perusteella, vaan se oli Jumalan niin kuin ohjaamaa. We said that several times for the day already. Me on sanottu se jo monta kertaa oikeastaan. That movement is not determined by your preferences. Että tätä siirtymistä ja liikehdintää ei ohjaa sinun omat valinnat. It is not based on your likes and your dislikes. Ei perustu siihen, mitä sinä tykkäät tai mistä et tykkää. It says by the command of the Lord they set out, and by the command of the Lord they camped. Sanassa sanotaan, että se oli niin kuin Jumalan sanasta, että Jumalan kehotuksesta, että lähtivät liikkeelle ja että he pääsivät perille. This had nothing to do with your religious persuasions. Tällä ei ole mitään tekemistä sun uskonnollisten ajatusten tai Had nothing to do with how much you like or appreciate the movement or the people who are involved in the move. Eli sillä ei ole mitään tekemistä, että miten sinä ajattelet, että kuka olisi mukana tässä liikehdinnässä tai mitkä olisi parempia tai mitä sinä haluaisit siinä. Whether you liked Moses or you did not like Moses, those things have nothing to do with your response to God's command. Sillä ei ole väliä, piditkö Mooseksesta vai et, vaan sillä, että miten sinä reagoit Jumalan komentoon tai kehotukseen. See, most of the church across the earth, they have these petty prejudices that they utilize to justify their lack of obedience. Tällä hetkellä maailman niin kuin seurakunnissa, kirkoissa, niin monilla on tämmöisiä omia, niin kuin, mitä voisi sanoa, että ne tykkää jostakin asiasta ja sen takia ne perustelee sitä omaa opetustaan tai tekemistään, että ne ei hyväksykään niitä. I don't like the leaders. Mä en tykkää johtajista. I don't like the way they teach. Mä en tykkää, miten ne opettaa. I am not in favor of their complexion. En mä tykkää siitä, minkälaisia ne on. I prefer if there was something else or somebody else. Musta olisi paljon parempi juttu, jos täällä olisi joku muu johdossa. At the end of the day, our movement is not determined by our preferences. Mutta loppujen lopuksi niin se meidän suosikit tai se mitä me halutaan, niin sillä ei ole mitään merkitystä tai Jumalan liikehdinnän etenemiseksi. When that cloud lifted, Kun se pilvi nostettiin, all your personal prejudices must give way to God's preferences. niin sillä hetkellä sun omat tämmöiset ennakkoluulot ja ne toiveet ja suosikkijutut, niiden täytyy siirtyä syrjään ja sun täytyy kuunnella Jumalan Because kehotusta. your failure to move
will always result in your death. Sillä se, että sä et niin kuin suostu siihen, että sä lähdet liikkeelle, kun Jumala sanoo, niin se johtaa siihen kuolemaan. In that regard, a move of God is ruthless. Sillä lailla voi ajatella, että Jumalan liikehdintä on niin kuin todella vähän niin kuin julmaa. I mean, a move of God is beautiful yet brutal. Se on oikeasti tosi kaunista, mutta se on myös tosi jyrkkää tai tämmöistä vaarallista. Because that same thing that gives you life if you obey is the same thing will bring you death if you disobey. Sillä tämä sama asia, joka antaa sulle niin kuin elämän, jos sä tottelet ja oot kuuliainen, niin se voi myös antaa kuoleman, jos sä et tottele. Once that cloud lifted, Ja kun se pilvi nousi and once that cloud hovered over the people, ja lähti niin kuin ihmisten yläpuolelle, all of their sustenance was right there. niin kaikki se, mitä niillä oli, niin se oli sen alla. The favor, the place of favor was right there where that cloud was. Se suosio oli siinä paikassa, missä se pilvi oli. The place of healing and support and partnership. Parantuminen ja yhteistyö ja kaikenlainen tuki. The place of law and precepts and revelation. Laki ja periaatteet ja ilmestys, se oli kaikki siinä kohdassa. All of that existed exactly where the cloud hovered. Se oli olemassa vain tismalleen siinä paikassa, missä se pilvi oli. And if you refuse to follow the cloud, Ja jos sitten kieltäydyit seuraamasta sitä pilveä, you are engaging in a suicidal exercise. niin sinä oikeastaan rupeat tekemään itsemurhaa. The moment that cloud moved, Sillä hetkellä, kun se pilvi lähtee liikkeelle, everything and all of the support and grace that it carries goes with it. niin kaikki armo ja se tuki, niin se lähtee sen pilven mukana. So it's not based on your preferences. Se ei siis riipu siitä, että mitä sä haluaisit, mikä You on have sulle to, parasta, you have to surrender your prejudices vaan sun täytyy antaa pois kaikki ennakkoluulot. and give in to the dictates of the law and move even if you don't fully support all of the different amenities of the movement. Ja sun täytyy vaan antautua sille Jumalan periaatteelle ja laille ja kaikille, vaikka sä et olisikaan ihan samaa mieltä kaikesta Do yksityiskohdasta. you understand that? Ymmärrättekö tämän? That's important because more often than not we bring our religious persuasions to bear upon our response. Se on todella tärkeää, sillä hyvin usein me tuodaan meidän omat uskonnolliset ajatusmaailmat niin kuin esteeksi siihen ja vaikuttamaan meidän vastauksiin. Or we bring our cultural perspective. Tai me tuodaan meidän kulttuurilliset omat näkökulmat ja taustat. Well, I'm a Pentecostal, I don't act like this. No mä oon helluntailainen, en mä nyt tee asioita näin. I'm a Lutheran all my life, I don't act like this. Tai mä oon luterilainen taustalta, niin en mä voi Listen. tällaista tehdä. God is not a Lutheran. Mutta kuulkaa, ei Jumala ole luterilainen. It may surprise you, but he's not even a Pentecostal. Ehkä sä oot yllättynyt, mutta hän ei ole myöskään helluntailainen. God really doesn't care about all of these religious stuff, you know. Ei Jumala välitä näistä uskonnollisista eroista. He's just God, Hän on vain Jumala. doing his godness Ja hän tekee omaa jumaluuttaan, in order to move all of his purposes to a place of absolute finality. jotta hän voi muuttaa ja siirtää kaikki niin kuin siihen paikkaan, mikä on hänen tavoitteensa ja So a määränpää meille. movement is determined by God and not determined by your preferences. Ja tämä liikehdintä on siis Jumalan johdattamaa, eikä riipu teidän omista toiveista. We also understood that movement and encampment occurred in cycles. Ja me ymmärrettiin myös se, että tämä liikkeelle lähtö ja leiriytyminen, ne tapahtuu tälleen sykleissä. As we said this morning, there's execution and analysis. Sanottiin aamulla tänään, että on tavallaan se toimeenpaneminen ja sitten myös se analysointi. Execution and analysis. Et tehdään jotain ja sitten analysoidaan. And that dynamic interplay, Ja nekin kulkee vuoron perään, vuorottain. it cancels out the potential of just repeating an exercise because we did it before. Ja se tavallaan niinku, peruuttaa tai tekee mahdolliseksi sen, että me ei tehdä vaan sitä juttua aina sen takia, kun aikaisemminkin on tehty. Because we did this thing between point A and B, it does not justify doing it between B and C. Se, että me A ja B välillä tehtiin jotain juttua näin, niin se ei ole riittävä peruste ja syy sille, että B ja C välillä tehdään sitä samaa. So that dynamic cycle of setting out and camping, Siis tämä dynaaminen liikehdintä, eteenpäin ja pysähdys, execution and analysis, toimeenpano ja analysointi, it was designed so that their next step would always be more accurate than the previous. niin se on oikeastaan suunniteltu sen takia, että se seuraava askel olisi sitten yhä tarkempi. An old philosopher once said,
Joku filosofi joskus sanoi, if you do not learn from your mistakes, jos et opi virheistäsi, you are condemned to make it again. niin olet todellakin tekevä sen saman virheen uudelleen. So that sense of post-mortem and looking again and analyzing your actions Niin sen takia on tärkeää analysoida ja miettiä niitä and learning tekoja. from your past in order to make your future more accurate. Ja oppia sieltä menneisyyden virheistä, että tulevaisuus on yhä niin kuin tuleva on tarkempaa. That's important. Se on tärkeää. Some of you may be right now in that camping dimension. Jotkut teistä ehkä olette tällä hetkellä siinä The word leiriasemassa. Hannah. Hannah is the word in the Hebrew. Niin, se sana tarkoitti, Hanna oli hebreaksi tämä leiriytyminen. You may be right in that place where you have to look again, analyze, look deeper into your practices of the past. Eli voit olla juuri siinä paikassa, että sinun täytyy tarkemmin analysoida ja katsoa niitä menneitä tekoja, In order to guarantee a problem-free execution in your future. jotta voit niin kuin olla varma siitä, että ne tulevat askeleet ja se toimeenpaneminen, se liikkeelle lähtö on tarkempaa ja oikein. So execution and analysis, that very dynamic interplay. Ja nämä vuoron perään, se liikkeelle lähtö ja analysointi. What else we understood in this journey? Mitä muuta me opittiin tästä matkasta? That movement always comes with a new sense of inquiry. New sense of... Inquiry, questioning. Joo, että tämä liikehdintä ja eteenpäin lähtö aina tuo mukanaan uusia kysymyksiä ja niin kuin, A new sense of inquiry. semmoista niin kuin tunnetta, että täytyy ottaa selvää. I mean, wherever that cloud hovered, right there the manna descended upon the people. Ja juuri siinä paikassa, minne se pilvi laskeutui, niin sinne satoi se manna. Every day, these people began their day with a question. Ja joka päivä nämä ihmiset aloitti päivänsä kysymyksellä. The word manna means, what is it? Sana manna tarkoittaa, että mikä tämä on. So every morning they started their day with a new sense of inquiry. What is it? Ja näin niin voidaan sanoa, että joka päivä he aloitti päivänsä uudella kysymyksellä, mikä tämä on. In other words, their journey was never informed by experience. Toisin sanoen heidän matkansa ei koskaan perustunut siihen, mitä oli aikaisemmin tapahtunut. I did this yesterday, let me do it again today. Mä tein niin eilen, niin tehdään tänään sama juttu. Every day you got up in order to go out and engage in a process of inquiry. What is it? Ei, vaan siis joka päivä aloitat sillä kysymyksellä, mitä tänään, mitä nyt on. In other words, what is it today, God? Mitä tänään tapahtuu, Jumala? What is the best way to act today? Mikä on paras tapa toimia tänään? How are you showing yourself today? Miten sinä ilmestyt tänään? What is the uniqueness of your unveiling today? Mitä on se erityisyys tai mitä erityistä juuri tänään That paljastaa? sense of inquiry. Se on oikeastaan tämmöinen niin kuin kysymys. Because Tunne. the moment you allow experience to inform your movement, you've already compromised it. Ja sillä hetkellä, kun annat sen menneisyyden tavallaan vaikuttaa, sen kokemuksen vaikuttaa siihen, mitä nyt tulet tekemään, niin olet jo tehnyt kompromissin. Movement was informed by a deep sense of inquiry. Ja tämä liikkeelle lähtö, se perustui siihen syvään niin kuin uteliaisuuteen ja kysymyksiin, että mitä nyt? Inquiry basically means I don't trust myself, I don't trust my judgment, I don't trust my experience. Ja tämä kyseleminen tavallaan tarkoittaa juuri sitä, että minä en luota siihen omaan kokemukseeni, itseeni, enkä omiin voimiini tässä. Experience or inquiry basically says I am willing to celebrate my ignorance. No, tämä kyseleminen tai tiedustelu, se oikeastaan tarkoittaa sitä, että mä haluan juhlia sillä, että mä en tiedä mitään. I am willing to bring my stupidity on display. I don't know what to do. Eli mä oon valmis ja suostun siihen, että mä tuon esille sen, että mä en oikeastaan tiedä mitään. Again, a philosopher once says, Ja jälleen yksi filosofi sanoi aikaisemmin, the man who does not ask a question is fool for a lifetime. että mies, joka ei kysy mitään kysymyksiä, on koko elämänsä hölmö. The man who asks a question is fool for a moment. Ja mies, joka kysyy kysymyksen, voi olla hölmö sen hetken. And so every day God built into the people's movement Joten joka päivä Jumala niin kuin rakensi tähän liikehdintään, liikkeelle lähtöön. a sense of inquiry. Rakensi tai niin kuin sisällytti siihen sen They kysymyksen ja don't trust their tiedustelun. experience. Että he eivät luottaneet We've siihen been omiin going kokemuksiin. around this mountain for 40 years. Me ollaan kierretty tätä
vuorta, 40 vuotta. The worst thing you could say is, I have 39 years of experience in doing this. Ja pahin mitä voit siinä sanoa, että mulla on 39 vuoden kokemus tehdä sitä, kiertää sitä samaa vuorta. And therein lies the purpose why you've been doing it for 39 years, because you have experience in doing foolishness. Ja siinä voi olla se syy, miksi sä teet sen 39 kertaa, jos sä perustat sen siihen kokemukseen, että koska mä oon tehnyt sitä, niin mun täytyy tehdä uudelleen. Because remember I said that Israel was supposed to discover things along the way. Muistatteko, kun sanoin, että Israeli tuli oikeastaan niin kuin löytää asioita matkalla? But instead of understanding that the journey is informed by inquiry, Mutta sen sijaan, että he olisi ymmärtänyt, että tämä matka on tavallaan, niin kuin, siinä pitää kysellä ja tiedustella. they ate the manna and never discovered the revelational reality behind it. Niin he kyllä söi sitä mannaa, mutta eivät koskaan ymmärtäneet sitä ilmestystä sen takana. So they physically arrived in the promised land, Eli he kyllä fyysisesti pääsivät sinne luvattuun maahan, but never entered into his rest. mutta eivät koskaan päässeet perille siihen lepoon. They engaged in nothing more than a physical relocation. Ja niinpä he vaan suorittivat sen fyysisen matkan. They did not engage in a movement. Mutta he eivät niin kuin, päässeet sisälle siihen They liikehdintään, siihen, physically relocated, vain fyysisesti siirtyivät. but they never discovered the stuff along the way. Mutta he eivät koskaan löytäneet sitä, mitä piti löytää matkan aikana. You all understand that? Ymmärrättekö tämän That kaikki? the sense of inquiry ought to inform the process. Että tämä niin kysymykset tai analysointi, tiedustelu, sen tulisi kuulua siihen etenemiseen, siihen prosessiin. What else do we understand? Mitä muuta me ymmärretään? That this movement was supposed to be a movement directed by upward gaze. Eli että tämän siirtymisen liikehdinnän oli tarkoitus ja oli pitänyt olla perustua siihen ilmestykseen tai yhteyteen Jumalan kanssa. Once the cloud moved, Israel lifted their gaze and knew they had to move. Eli silloin kun se pilvi lähti liikkeelle, niin israelaiset tavallaan siirsivät katseensa pois siitä ja tiesivät, että heidän pitää siirtyä eteenpäin. We said this last evening that the natural circumstances horizontally never inform their movement. Eli eilen illalla jo totesimme sen, että tämmöinen horisontaalinen katse, se ei koskaan voi niin kuin, viedä eteenpäin. The correctness of their migration was informed by their looking up. Vaan se, että he katsoivat sinne ylös Jumalaan ja tähän pilveen, niin se ohjasi heidän matkaa ja siirtymistä. And that's important. The correctness of your movement is not determined by your horizontal sight of the circumstances. Eli se, että menet varmasti sitä oikeaa suuntaan, niin sitä ei voi määrittää se, että sä katsot horisontaalisesti, vaan ainoastaan katsomalla ylös. If you look at life only horizontally, Ja jos sinä katselet elämää vain tällä lailla horisontaalisessa, you will always be misinformed. niin tulet aina saamaan väärää You will informaatiota. always be misinformed. Aina. In order to understand the true shape of life down here, Jotta me ymmärtäisimme todella sitä maailman ja elämän niin kuin todellisuutta täällä alhaalla, you have to get the view that God has up there. niin sinun täytyy saada se näkökulma ja ymmärrys sieltä ylhäältä Jumalalta. He has an accurate sight. Sillä hänellä on se oikea He ymmärrys sees ja it correctly. näkökulma. Hän näkee kunnolla. Listen, there was a time when everybody upon the planet thought that the earth was flat. Muistatte varmaan, että oli aika, jolloin kaikki maapallon ihmiset ajattelivat, että maapallo on niin kuin pannukakku. They thought that the shape of the world was flat, but once you hit the horizon, you will drop off the edge. Silloin ajateltiin, että se oli pannukakku ja jos sä kävelet tarpeeksi tai menet eteenpäin, sä putoat pois And reunan yli. they arrived at that conclusion by looking at life horizontally. Ja se lopputulos tai päätelmä perustui vaan siihen, että katsottiin horisontaalisesti. So every person who thought that they were intelligent stood, looked out at the horizon and said, that's the edge right there. You get to that edge and fall off the edge. Ja niinpä ihmiset, jotka luuli olevansa tosi viisaita ja koulutettuja, katsovat sinne eteenpäin ja sanovat, että sen reunan jälkeen putoat alas. Until one man built a telescope. Kunnes sitten eräs mies rakensi tämmöisen kaukoputken. He built this equipment that will allow him to look up. Tai semmoisen laitteen kaukoputken, jolla pystytään katsoa ylöspäin. And it's interesting that this guy understood the correct shape of life down here by looking up there. Ja on todella mielenkiintoista, että tämä mies ymmärsi sen todellisen luonteen maapallolla katsomalla sillä kaukoputkella ylös. That sight through a telescope
informed him of the correct shape down here. Sillä sen teleskoopin kaukoputken läpi hän pystyi näkemään tarkemmin ja ymmärtämään tämän muodon täällä maassa. That's Galileo. Ja se oli Galileo. He understood that the earth is round, not by looking at it horizontally, but by looking at it up there. Hän ymmärsi sen, että maapallo ei ole pannukakku, vaan pyöreä, ja hän ymmärsi sen katsomalla kaukoputken läpi korkealta. And so what is the principle? No mikä on se periaate? The principle is if your horizontal view of life informs your movement, you will always stumble. Se periaate on se, että jos sinun liikehdintää eteenpäin menoa informoi tai jos se perustuu vaan siihen, mitä näet horisontaalisesti, niin tulet aina menemään väärään. It is your vertical perspective that informs the accuracy of your movement. Se on vaan tämä vertikaalinen ylhäältä katsominen, joka ohjaa sinua oikeasti God kulkemaan told oikeaan Israel, look suuntaan. up. Jumala sanoi Israelille, katsokaa ylös. Once that cloud began to move, Ja kun se pilvi lähti liikkeelle, lift your gaze. he irrottivat otteensa. What else did we learn katseensa. about this journey? No mitä muuta opittiin tästä The matkasta? journey was transformational. Se oli siis tämmöinen muutoksen matka, transformaatiomatka. You engage in it and there is a transformative process that occurs. Kun olet siinä todella mukana, niin siinä tapahtuu tämmöinen muutos, kokonaisvaltainen muutos sinussa. That a bunch of slaves will eventually be transformed into a mighty army. Että esimerkiksi tässä niin joukosta orjia niin muuttuu tämmöinen kuninkaallinen armeija. A bunch of unskilled brickmakers will become majestic priests. Ja näistä kouluttamattomista tiilentekijöistä heistä muotoutuu tämmöisiä pyhiä pappeja. For 450 years, these people engaged in a monotonous, one-dimensional exercise. Sillä 450 vuotta nämä ihmiset olivat vaan suorittaneet monotonista, yksinkertaista, yhtä tehtävää työllään. All they did in Egypt was make bricks. Sillä Egyptissä he vain tekivät näitä tiiliä. That can be quite crippling to your brain cells, you know. Se saattaa kyllä niinku vammauttaa sinun ajatusmaailmaasi ja aivojasi. You get up every day doing the same thing. I mean, your whole brain cell begins to collapse into a state of monotonous exercise. You can't think, you can't create. Jos vain joka päivä teet sitä yhtä ja samaa, etkä mitään muuta, niin aivot surkastuu ja ei voi enää ajatella mitään enempää. I mean, most of your brains basically enter into retirement. Suurin osa aivoista menee eläkkeelle silloin. Because you're doing this thing for 450 years. After a while, one brain cell is all you need to utilize that monotonous behavior. Jos 450 vuotta teet sitä yhtä ja samaa, niin lopulta sulla on jäljellä yksi aivosolu, joka on se, mitä tarvitaan sen työn tekemiseen. You do that after a while, all your brain cells, all your other brain cells enter into early retirement. Nonsense, waste of time, we ain't doing anything more. Kaikki muut aivosolut lähtee sitten varhaiseläkkeelle ja sanoo, että ei me tehdä mitään, kun meitä ei tarvita. And so these people with all of their retired brain cells enter into a process, and these people with retired brain cells became artisans, men who were skilled in hammering gold and making a tabernacle. Ja siis näistä ihmisistä kaikki ne eläkkeelle jääneen ja aivosoluineen, niin tuli siis tämän matkan aikana ja myöhemmin niin kultaseppiä ja käsityöläisiä ja kaikkia taitavia työntekijöitä. The journey is transformative. Sillä se matka on transformatiivinen, se Little muuttaa. do we realize that the Bezalel, who was a skilled craftsman, used to be doing nothing more than making bricks every day. Ei me sitä tiedetty, että tämä Bezalel, joka oli aivan todella taitava käsityöläinen, niin oli aikaisemmin vaan tiilentekijä. Men became architects. Ja miehistä tuli arkkitehtejä, Men became massive builders and engineers insinöörejä, rakennustyöntekijöitä, as they stepped into process, kun he lähtivät liikkeelle ja astuivat siihen and prosessiin. as they engaged the movement. Ja todella niin kuin pääsivät syvälle siihen muutokseen. Because the movement of itself has this power to activate men to make them appropriate for the objective. Sillä tämä liikkeelle lähtöliikehdintä, sillä on kyky aktivoida ihmisiä ja niin kuin valmistaa heitä siihen lopulliseen And päämäärään. that's important, that the movement of itself has the power to activate men, making them appropriate for the objective. Ja se on tosi tärkeää, että ymmärretään, että tällä muutoksella, liikkeelle lähdöllä, liikkumisella on se kyky muuttaa ihmisiä ja aktivoida. In most churches, what we do, we try to import labor.
monissa seurakunnissa, mitä me tehdään, niin me halutaan tuoda sinne työntekijöitä. But if you can truly build vision and build a movement and build a process, Mutta jos todella voit niin kuin luoda tämmöisen näyn ja rakenteen tai niin kuin liikkeelle lähdön prosessin, you may suddenly realize that the Bezalel that you need is sitting right there. niin sä hyvin nopeasti ymmärrät, että se taitava käsityöläinen Bezalel istuu siinä sun joukossa. You know, the same guy whom you think is unskilled and brainless and thoughtless, that same guy is the guy suddenly begins to activate in the middle of the process. Niin se mies, josta olet ajatellut kenties, että ei siitä ole mihinkään, niin siitä tulee se Bezalel, joka on todella taitava, ja kun hän vaan aktivoituu siinä muutoksessa ja prosessissa. The point we have to understand is that you don't ever underestimate the power of a divine movement. Älkää koskaan aliarvioiko jumalallisen muutoksen ja liikkeelle lähdön voimaa. It can take shy and retiring individual and make them mighty spokesmen. Se voi tehdä ujosta ihmisestä tämmöisen todella voimallisen puhujan. It can take men with internal frailties and distortions and make them whole and useful before God. Se voi muuttaa tämmöiset rikkinäiset ja kyvyttömät ihmiset sisältä rikkinäiset niin todella voimallisiksi ja ehyiksi Jumalan miehiksi. Don't ever underestimate the power of a divine movement. Älkää koskaan aliarvioiko tämmöistä jumalallista liikehdinnän voimaa. The thing is so powerfully transformative. Sillä se on todella voimallisesti muuttava. It took a guy like Peter. Ja esimerkiksi Pietarista, He denied Christ. joka kielsi Kristuksen. When Christ was crucified, this guy was found in a boat cussing with no sense of no sense of moral compass. Silloin kun Jeesus ristiin naulittiin ristillä, niin Pietari oli ehkä siellä veneessä kiroilemassa ja ei tiennyt yhtään moraalikäytöksistä. In the middle of a process, Sillä prosessin keskellä the man stood as a mighty leader inside of an infant church in the book of Acts. hänestä tuli kuitenkin tämmöinen apostolisen seurakunnan vahva johtaja. When I first started to commit myself to the Lord, Silloin kun minä aloin ensimmäisen kerran, annoin niin kuin elämäni Herralle ja antauduin. I had an uncle who was trying to persuade me as much as possible not to give myself to this pitiful religious exercise. Niin minun enoni, yksi enoistani oli sellainen, joka yritti tehdä kaikkensa, että minä en menisi mukaan ja antautuisi tämmöiseen säälittävään juttuun. He gave me all kinds of books to read, Hän antoi mulle kaikenlaisia kirjoja luettavaksi. trying to convince me that religion is nothing more than the opium of the masses. Ja yritti vakuuttaa minulle, että uskonto on vain oopiumia kansalle. One of the books he gave me is by a philosopher. His name is Archibald. Yksi näistä kirjoista oli filosofi Archibald. And Archibald wrote this book trying to convince his reader that the Bible is a false document. Ja Archibald yritti tässä kirjassa vakuuttaa lukijoilleen, että Raamattu on vaan ihan humpuukia. And one of Archibald's big argument is that the Peter you see in the gospel is not the same Peter you see in the book of Acts. Ja yksi peruste tälle hänellä oli siinä, että Pietari, jonka näet tässä apostolien teossa, niin ei olekaan se sama Pietari, joka oli silloin Jeesuksen kanssa. So after reading the book, my uncle said, "Well, what do you think?" Ja sitten mun enoni kysyi multa, kun mä olin lukenut sen, että no mitä sä ajattelet? I said, "I agree with the writer Mä oon ihan samaa mieltä kirjoittajan kanssa, that the Peter you see in the gospel is not the Peter you see in the book of Acts. että se Pietari, joka on näissä evankeliumeissa, niin ei ole sama kuin joka oli siellä apostolien teoissa Because you kuvattu. commit yourself to the process and you commit yourself to the movement. Sillä silloin kun sinä antaudut sille Jumalan työlle ja sille muutokselle, You could be as twisted as a corkscrew. niin silloin alussa sä voit olla niin kiero kuin joku korkkiruuvi. God has this incredible way of bringing correctness and straightness and alignment to your life. Mutta Jumalalla on ihmeellinen tapa tuoda sinun elämääsi sitä suoruutta ja oikaista sen. Because the movement has transformative power. Sillä tällä muutoksella on niin kuin muuttava voima. It has the ability to activate and awaken dimensions inside of you that you never knew existed and make you appropriate for the process. Ja sillä on voima ja kyky muuttaa sinun sisälläsi olevia juttuja ja tuoda esille, joita et koskaan edes ymmärtänyt, että sinulla on. A company of slaves ran away from slavery.
orjajoukko, joka oli paennut orjuudesta. They thought that when they crossed the Red Sea, they were running away from Egypt. Kun he menivät Punaisen meren yli, ajatteli he pakenee Egyptistä. Little did they realize they were being drawn into purpose. Mutta eivät he ymmärtäneet sitä, miten heitä vietiin siihen määränpäähän ja tarkoitukseen. And along the way, there were organizational forms. Ja siinä matkan aikana tapahtui näitä erilaisia organisatorisia muutoksia. There was revelational insight. Ja ilmestys lisääntyi. There was a descending God. Ja Jumala, joka laskeutui heidän There were luokseen. laws and precepts and principles. Oli lakeja ja periaatteita. And had the people yielded? Ja jos nämä ihmiset olisivat antautuneet Had they niille, opened their eyes and see? jos he olisivat avanneet silmänsä ja nähneet, They would have arrived into their land of promise he olisivat saapuneet siihen luvattuun maahan. as a ready people, Valmiina ihmisinä, as a prepared people, niin kuin valmiina, as a fully transformed people. muuttuneina. The whole journey is transformative in nature. Sillä se koko matkaprosessi on niin kuin You understand muutosta that? vaikuttava. Ymmärrättekö sen? Do you understand that? Movement required rich discernment. Ja tämä muutos tai liikkeelle lähtö tarvitsi myös tämmöistä erottamisen lahjaa. Rich discernment and prophetic hearing. Ja myös profeetallista kuulemiskykyä. Why is that? Because Miksi? God directed the people by a command. Siksi, että Jumala ohjasi näitä ihmisiä niin kuin käskyjen kautta. And that command came from a man named Moses. Ja ne käskyt tuli Mooseksen kautta. And that's interesting. Se on mielenkiintoista. Look at verse 23. Katsotaan jaetta 23. Verse 23 of Numbers chapter 9. Eli 4. Mooses luku 9 jae 23. Are you there? It says, at the command of the Lord, they camped. Siinä sanotaan, Herran käskyn mukaisesti he leiriytyivät. And at the command of the Lord, they set out. Ja Herran käskyn mukaisesti he lähtivät liikkeelle. They kept the Lord's charge Näin he noudattivat Herran ohjeita, according to the command of the Lord through Moses. jotka Mooses heille antoi. Now, for you to discern the command of the Lord coming out of the mouth of a man just like you, Sinä tarvitset niin kuin sitä erottamisen lahjaa tai ymmärrystä, kun Jumalan käsky tulee sinulle sellaisen ihmisen kautta, joka on ihan niin kuin sinäkin. it takes an incredible amount of discernment Siihen tarvitaan sellaista niin kuin erottamisen kykyä and a keen sense of prophetic hearing. ja taitavaa profeetallista kuulemista. Because the command of the Lord did not just kind of resonate in thin air. Sillä ei se Jumalan profeetallinen käsky vaan niin kuin ilmassa leijunut. It was not like how we see the movies, and the Lord says, Ei tapahtunut niin kuin leffoissa voidaan nähdä, että come Jumala out sanoi, of Egypt, my people. tulkaa pois Egyptistä kansani. It wasn't this rich baritone voice that just split the heavens. It was through the mouthpiece of a man. Ei ollut semmoinen vankka baritoni ääni, joka tuli taivaasta, vaan se oli niin kuin ihmisen kautta. The problem is the man has frailties. Ja ongelma on se, että myös ihmisillä on näitä heikkouksia. This man may have anger problems. Ehkä hänellä on vihaongelma. He slapped a rock instead of talking to it. Hänhän iski ja löi sitä kiveä sen sijaan, että The man may have olisi koskenut. issues. Hänellä oli ongelmia, He's a man just like you and I. sillä hän on ihminen niin kuin sinä ja minä. He puts his pants on one leg at a time too. Hän laittaa housut jalkaan ihan samalla lailla kuin mekin. But to look at a man despite his frailties and his failings, Mutta se, että katsot ihmistä niistä heikkouksista ja puutteista huolimatta and discover the command of the Lord on his tongue, ja löydät ja ymmärrät, että Jumalan kehotus on hänen kielellään, it takes an incredible amount of discernment. niin siihen vaaditaan oikeastaan todella suuri määrä erottamisen lahjaa, It takes an incredible amount of prophetic faith. profeetallista uskoa. And it takes an incredible amount of dividing between the natural physical man with all of his flaws and the fact that this is God's mouthpiece. Siihen vaaditaan sitä erottamista, missä voidaan nähdä, että tämä on niinku luonnollista ihmisessä ja tämä tulee Jumalasta nyt. That has to be a very incredible process taking place inside of the hearts of those who follow this man, you know. Jotenka niiden ihmisten, jotka seuraa tätä miestä, niin niiden sydämessä ja sisällä täytyy tapahtua semmoinen suuri prosessi. You can understand how people like Miriam and Aaron
they stumbled because they know him. Voit ymmärtää, että miksi Aaron ja Miriam oikeastaan niin kuin kompastelivat. Nehän tunsi tämän Mooseksen. You can understand when people like Korah rose up against Moses. Ja voit ymmärtää, miksi Koora nousi Moosesta vastaan. Do you know how stressful that could be? You're looking at a man with all of his failings. Se on todella stressaavaa. Sä katsot sitä ihmistä, sitä miestä, joka kaikki ne heikkouksineen. Maybe left up to you, you would never choose him. Ja jos sinä niin kun olisit valinnut, niin sä et ole koskaan valinnut tätä miestä johtajaksi. Imagine Aaron knowing this man. This is my brother. Kuvittele, että Aaron, joka tunsi, tämä on mun veli. I know this guy inside and out. Mä tunnen hänet perinpohjaisesti. I know all of the mistakes he has made in this life, even if he never told you. Ja mä tiedän kaikki ne virheet ja väärin tekemiset, mitä hän on tehnyt, vaikka hän ei olisi koskaan kertonut niitä. And for a person who's that close, Ja ihmiselle, joka on niin lähellä, a person who enjoyed that level of proximity, jotka on todella lähellä sitä you know the toista, struggles that guy could have gone through. niin voit vaan ajatella niitä ongelmia, mitä hänellä on ollut luottaa ja nähdä. Niin kuin Questioning the choice of the Lord. mutta niin kuin epäröi tai It's like, ajattelee, että miten Jumala on voinut tämän it's like, valita. God, I know this guy. Miettinyt, että Jumala, hei, mä tiedän tämän kaverin. I wonder if you're aware of all this fellow's secrets. Tunnetkaan sä varmasti kaikki ne sen pimeät salaisuudet. But to make that unique distinction between the fact that this man may have normal failings, but God is basically using him, that thing had to be an incredible process, man. Se, että pääsee siihen, että pystyy erottamaan sen ihmisen luonnollisen puolen ja kuitenkin näkemään ja kuulemaan sen, että Jumala todella käyttää tätä ja puhuu, niin siihen pääseminen on niin kuin syvä prosessi. And every movement requires that. Ja kaikissa näissä liikehdinnöissä tarvitaan tätä. That sense of rich discerning. Sitä todella niin kuin syvää, rikasta erottelua. To hear the voice of the Lord coming out of a man and you know that God is working through that man. Ja se, että pystyt kuulemaan Jumalan äänen ja ymmärtämään, että se on Jumala, joka puhuu tämän miehen kautta. God has put his hand upon that man. Sillä Jumala on pannut kätensä tämän miehen ylle. That takes an incredible amount of discernment. Niin siihen vaaditaan suurta erottelukykyä And it takes an incredible amount of prophetic faith. ja Prophetic profeetallista hearing. kuulemista. But that's the reality. Every movement requires it. Mutta se on se todellisuus ja kaikissa Because tilanteissa tarvitaan if you sitä. fail to possess those basic qualities, Sillä jos sulla ei ole näitä perustavaa laatua olevia piirteitä, Moses could stand in front of you and turn the Nile into blood and you will not follow him. niin Mooses voisi seisoa sun edessä ja kääntää sen Niilinjoen vereksi ja sä et uskoisi sitä. If you don't have those basic qualities, Jos ei sulla olisi niitä perustavaa laatua olevia piirteitä. Moses could lift his rod and the Red Sea open up and you would still have problems. Niin Mooses, vaikka hän nosti sauvansa ja Punainen meri halkesi tai pysähtyi, niin sä et silti uskoisi. Let's face it, movements have men who point a finger and direct a whole march. Sillä täytyy muistaa se, että kaikissa siirtymisissä liikehdinnässä on aina joku, joka osoittaa eteenpäin. And it takes discernment to identify the Moses who's pointing the finger and leading the movement. Ja se vaatii tätä erottelukykyä, että pystyt identifioimaan, kuka on se Mooses, joka todella puhuu Jumalan suuntaa And ja that's osoittaa important. sormella. So every tärkeää. movement requires rich discernment and incredible prophetic hearing. Ja niinpä kaikissa tämmöisissä liikehdinnöissä tarvitaan voimallista erottelukykyä ja profeetallista kuulemiskykyä. Without that, Ilman sitä Moses could scream in your ear with a megaphone and you'll never listen to him. Mooses voisi huutaa sun korvaan megafonin kautta ja sä et silti koskaan kuuntelisi. Understand that? Ymmärrätkö? The next very important principle Ja sitten seuraava hyvin is tärkeä that every movement requires some degree of leadership. on, että joka ikinen liikehdintä vaatii jonkun asteista johtajuutta. Not leadership that leads by their personality. Ei semmoista johtajuutta, joka johtaa vaan persoonallisuuden kautta. Not leadership that is defined by their charisma. Ei semmoisia johtajia, jotka on valittu sen karisman ja oman persoonallisuuden takia. Not leadership that is characterized by a human intelligence. Just bright, he's intelligent. Ei niitä johtajia, jotka on valittu siihen vaan inhimillisen älykkyyden ja kyvykkyyden perusteella. Leadership that is so critically tuned
to the Lord's frequency. Vaan johtajuutta, joka on niin kriittisesti oikeassa niin kuin suhteessa Jumalan äänen kanssa. And who only acts as the Lord's mouthpiece. Ja joka vain toimii Jumalan niin kuin suuna ja puhuu. At the command of the Lord they set out. Sillä Jumalan käskystä he lähtivät liikkeelle. At the command of the Lord they camped. Ja Jumalan käskystä he pysähtyivät ja leiriytyivät. At the command of the Lord spoken through Moses. Ja nämä käskyt tulivat Mooseksen suun kautta. That these people listened to Moses and obeyed the command of the Lord. Ja nämä ihmiset kuuntelivat Moosesta ja tottelivat Jumalan käskyä. That is an incredible exercise right there. Se on jo suuri harjoitus siinä. To listen to the voice of a man and obey the voice of God. Kuulla ihmisen ääntä ja samalla niin kuin totella Jumalan käskyä. But that man, let me kind of say it again, that every movement is led by a certain type of man. Haluan jälleen sanoa, että joka ikinen liikehdintä on, niin kuin sen johdossa on jonkunlainen johtajuus. Most leaders lead people to themselves. Suurin osa johtajista johtaa ihmisiä itseensä. You don't need leaders like those in the earth. Mutta ei me sellaisia johtajia haluta, jotka... Those men with nice charismatic personality that is almost infectious and magnetic that you are drawn to them. Sellaisia johtajia, joilla on semmoinen karisma, joka vähän niin kuin väkisin vetää kaikki ihmiset puoleensa. Now listen, Moses didn't draw any people to himself. Mutta ei Mooses vetänyt ketään ihmistä omaan puoleensa, Moses directed the people God wanted. vaan Mooses johti ihmisiä sinne, minne Jumala halusi. That John characteristic, I must decrease, that he must increase. Se peruspiirre, että minun itseni pitää pienentyä, jotta Jumala voi minussa suurentua. I am not the one, I am just a mouthpiece and I am there to announce his command. Minä olen vain se suukappale ja minä vaan kerron, mitä Herra sanoo. I'm not trying to create some cultic following. En minä halua mitään kulttia, jossa seurataan minua. And that's the danger with most men who discover that God is at least putting his hand on them. Ja se on se suuri riski monilla ihmisillä, jotka huomaa, että Jumala on nyt laittamassa sormensa minun ylle. Almost every single one of them started off like Saul. When you were little in your own eyes, the Lord elevated you. Sillä niin kuin Saulin kohdalla, kun sä oot pieni omissa silmissäsi, niin silloin Herra voi sinua nostaa. And the moment you hear the sound of marching feet behind you, Mutta sillä hetkellä, kun sä kuulet ne monet marssivien äänet, jalan äänet takanasi, you get intoxicated by people following you. niin sä tavallaan myrkytyt niistä ihmisistä, jotka seuraa sinua. And you fail to realize that, listen, they're following you. Ja sä tavallaan niin kuin et ymmärrä sitä, että ei ne sua They're seuraa, following you. You are the one who's pointing them to God. vaan sinä olet se, joka johdatat heitä Jumalan luo. God allowed you to see something, to discover something. He worked inside of your heart. Jumala salli sinun ymmärtää jotain ja saada ilmestystä, ja hän teki työtä sinun sydämessäsi. And all he wants from you Mutta kaikki mitä hän haluaa, Jumala haluaa sinulta, is to use you. on käyttää sinua. He just wants to use you. Hän haluaa vain käyttää sinua. He doesn't want to make you popular. Ei hän halua tehdä sinusta sitä suosikkia. Doesn't want to make you the head of some massive organization. Tai tehdä sinusta jonkun massiivisen järjestön johtajaa. He doesn't want to give you a call card with a whole bunch of other titles after your name. Ei hän halua niin kuin tehdä sinulle jotain tittelien jonoa, että kaikenlaisia All he wants is to nimikkeitä. use you. Hän vaan haluaa, että sinä olet hänen That käytössä. you just become the medium through which he speaks. Että sinä tulet olemaan se välikappale, jonka kautta And, Jumala puhuu. and you point the people towards him. Ja sinä osoitat sormellasi ihmiset Jumalan luo. You build systems so people can connect one with the other. Ja rakennat systeemejä, että ihmiset voi niin kuin olla yhteydessä toisiinsa. You create systems Järjestelmiä, systeemejä, that will cause the people to walk past you and go to God. jotka edesauttaa sitä, että ihmiset voi kulkea sun ohitse ja mennä Jumalan That luo. you don't build systems where you become this mediator. Että et rakenna sellaisia systeemeitä, jossa sinusta tulee se välttämätön välikappale. The moment you get deluded by God's choice of you and his hand upon you, Se hetki, jolloin sinä tavallaan niin kuin, rupeat ajattelemaan, että Jumala on nyt vain sinut valinnut ja sinä olet se tässä tärkeä. is the moment you will reduce a movement to a cultic gathering. Niin sillä hetkellä tästä
liikehdinnästä tulee tavallaan kultti. And what God wanted out of you Ja se, mitä Jumala sinusta halusi, in terms of directing people to God, että sinä johtaisit ihmisiä Jumalan puoleen, you become a punitive, punish-driven leader, niin sinusta tuleekin tämmöinen täysin vääränlainen johtaja, assaulting, abusing, joka hyväksikäyttää ja loukkaa and pulling people to yourself. ja vetää ihmisiä vaan itsensä luo. And at the end of the day, you could look out upon your massive following Ja sitten loppujen lopuksi niin sä voit nähdä, että sä oot ihan väärässä. pat yourself on the back on how great a company you've gathered. Niin sä siinä luulet, että sä voit taputtaa selkääsi ja sanoa, että minäpäs olen saanut ihanan seuraajajoukon. And all you've done, you've basically aborted a movement and built a cultic gathering. Niin se kaikki, mitä sä oikeasti siinä tapauksessa oot tehnyt, niin sä olet pilannut tai siirtänyt sen Jumalan liikehdinnän ja tehnyt siitä kultin. Every movement requires a certain type of leader. Joka ikinen liikehdintä tarvitsee tietynlaista And the johtajuutta. purity of that movement Ja sen liikehdinnän niin kuin puhtaus ja pyhyys is determined by that leader maintaining a very clear understanding as to why he exists. niin riippuu siitä, että miten tämä johtaja tai johtajuus siinä liikehdinnässä pystyy pysymään siinä niin kuin ymmärryksessä, että miksi he ovat siinä. It's not to build an organization. What? It's not to build an organization. Niin ei ole kyse siitä, että kuinka rakennetaan jotain It's organisaatiota, the inspire movement. vaan että miten niin kuin voidaan saada You eteenpäin understand that? It's not to liikehdintää. build an organization, it's the inspire movement. Niin että voidaan antaa sen liikehdinnän ja liikkeen It's kasvaa ja liikkua, ei rakentaa jotain It's to provoke a organisaatiota. movement. Ja niin kuin fasilitoida tai antaa mahdolliseksi sitä That's liikehdinnän. what we need across the earth today. Sitä me tarvitaan kaikkialla maailmassa tällä How hetkellä. many moves have we looked back on, and with disgust you saw the whole thing compromised and broken and crushed? Kuinka paljon on ollut Jumalan liikehdintiä, jotka on muuttuneet sitten kompromissin kautta, menneet pilalle ja pysähtyneet ja vääristyneet. Not because of God, Ja se ei ole Jumalan syytä, but because of human personality. vaan ihmisten, luonnollisen ihmisen niin kuin When you were piirteiden little takia. in your own eyes, the Lord lifted you up. Kun olit vain hyvin pieni ja heikko, niin Jumala kasvatti ja nosti sinua ylös. And the moment you get intoxicated by the sound of marching feet behind you, Ja sillä hetkellä, kun myrkytyt tavallaan niiden sinua seuraavien joukkojen äänestä, you suddenly saw yourself bigger than the way God saw you. ja yhtäkkiä näit itsesi paljon suurempana kuin Jumala näkee sinut. And instead of provoking a movement, Ja sen sijaan, että veisit eteenpäin sitä liikehdintää, we build organizations. niin aletaan rakentamaan järjestöjä. And all the organization becomes is a breeding ground for mini-me's. Minimis. Mini-me. Ja sitten Mini-me. näistä järjestöistä tulee sitten vaan tämmöinen alusta, jolla kasvaa paljon tämmöisiä You understand me? jotakin minimiä. Basically, you create a movement of small yous, clones of Niin, yourself. eli sä teet vaan ihmisistä sinun klooneja ja samoja kuin sinä olet. Se on se joo, pikku sinuja. We create a movement where it's nothing more than clones of yourself. Eli klooneja sinusta näiden järjestöjen kautta. And that's pathetic. Ja se on pateettista, surullista. That's pathetic. You understand me? Ymmärrättekö? You all get this? Oletteko samaa mieltä? One last word, the word camping. One last word. Vielä sitten viimeinen sana, tämä leiriytyminen. We said that God created this little cycle of execution and Oh. analysis. Puhuimme siitä, että Jumala loi tämmöisen systeemin niin kuin toimeenpano ja sitten analyysi. You set out and you camp. Lähdit liikkeelle ja sitten pysähdyit ja leiriydyit. Nasa, Hana. Nasa ja Hana. These two dynamic words working like in a cyclic format. Nämä kaksi dynaamista sanaa, jotka vuoron perään niin kuin Now, every time Israel camped, käytettiin. the camping of the people Joka kerta kun israelilaiset leiriytyivät, was never determined or occasioned by fatigue or exhaustion. niin se leiriytyminen ei tapahtunut koskaan sen takia, että ne oli niin väsyneitä. The same command that led them out is the same command that told them stay. Vaan se sama käsky, Jumalan käsky, joka sanoi, että lähtekää liikkeelle, niin Jumala käski myös, että nyt pysähtykää. And I want to kind of say this again because I said it last night and I want to say it again. Ja eilen illalla jo kerran sanoin ja nyt haluan toistaa uudelleen, That a movement, the move of God,
että Jumalan liikehdintä, It is not this frenetic juggernaut. fanatic, Frenetic, with just reckless movement that never stops. niin se ei ole mitään sellaista fanaattista niin kuin liikehdintää, joka ei koskaan pysähdy. That inside of this move that God orchestrated for a people to bring them into purpose, Vaan sen sisällä, mitä Jumala niin kuin järjesti ja ohjasi, että ihmiset menisivät eteenpäin, niin sillä oli se tarkoitus. He built this very powerful reality inside of it. Ja hän rakensi sen todellisen, voimallisen niin kuin todellisuuden sen sisään. The issue of restraint. Restraint. Tavallaan niin kuin kysymyksen tämmöisestä niin kuin, Restraint or hold back. niin, että voi niin kuin pitää, ei menekään eteenpäin, At the pysähtyä. command of the Lord, they set out, Eli Jumalan käskystä he lähtivät liikkeelle and at the same command, they camped. ja samasta käskystä he myös pysähtyivät. It is a critical part of our fulfillment purpose that we engage in that camping dynamic. Ja se on hyvin kriittistä, että me omassa niin kuin, prosessissamme myös teemme näin. Camping was not the result of exhaustion. Ja se leiriytyminen ei siis tapahtunut sen takia, että kansa oli väsynyttä. It was not the result of fatigue. Ei sen takia, että ne oli väsyneitä, It was the Lord's command. vaan Jumalan käskystä. Because built into that camping, at the command of the Lord, they camped. Ja he siis leiriytyivät vaan silloin, kun Jumala käski, että nyt In that pysähdytään. dynamic cycle of setting out and camping. Ja se dynaaminen liikehdintä, lähdetään liikkeelle ja pysähdytään. Setting out and Lähdetään camping. liikkeelle ja pysähdytään. God built basically a long haul mentality. Niin tähän tavallaan Jumala rakensi tämmöisen niin kuin kestävyyden. God built a system that will give them endurance. Joo, systeemin, joka antaisi näille ihmisille sitä kestävyyttä. It guaranteed that you won't burn out. Se myös niin kuin takasi sen, että sä et uuvu loppuun saakka. This is an endurance component. Se on se kestävyyden osio tässä. Because far too often we've seen movements started and aborted out of just raw exhaustion. You can't do it no more. Sillä turhan usein tapahtuu niin, että liikehdinnät alkaa ja sitten ei lainkaan pysähdytä ja uuvutaan ja sit se on loppu. And what we see is this frenetic movement of leaders running up and down the nations of the earth. Semmoista fanaattista johtajien juoksemista ympäriinsä joka puolella. And I think that deep inside of that frenetic, juggernaut, reckless movement is the very same quality that causes the move to be compromised. Ja minä uskon niin, että tällaisen fanaattisen, pysähtymättömän liikehdinnän ja juoksemisen sisällä on niin kuin tavallaan se sama syy, ja mikä johtuu siitä kompromissien And so tekemisestä. the moves of God, they lack that endurance component. Ja silloin niiltä puuttuu se kestävyyden osio. That unique balance, as I said, of execution and analysis. Niin se tavallaan ainutlaatuinen tasapaino sen suhteen, että mennään liikkeelle ja sitten pysähdytään. So you look back through history and you realize that almost every move of God was aborted within 3 to 15 years. Ja jos sä katsot taakse historiaa, niin Jumalan liikehdintä, joka ikinen niistä on tavallaan loppunut 14-15 vuoden kuluttua sen alkamisesta. Now the thing is, it can be quite deceptive. Huh? It can be quite deceptive. Ja se voi olla vähän niin kuin harhaan johtavaa. You see, because some movements died about 10 years ago, you know. Jotkut liikehdinnät kuoli ja loppu 10 vuotta sitten. But we misinterpret the building of an organization for the provoking of a movement. Mutta me sitten olemme niin kuin ymmärtäneet väärin, että se, että on tällä perusteella ruvettu rakentamaan jonkunlaista organisaatiota, niin me luullaan, että se liikehdintä edelleen jatkuu. Let me say it again, it's going to be quite deceptive. Se voi olla hyvin harhaanjohtavaa. Because you started off with great energy to build a movement. Sä aloitit sen tosi voimallisella energialla. And after about 4 or 5 years, Ja 4-5 vuoden jälkeen, that whole energy is completely tapered off and aborted. niin se kaikki energia on loppu. And all your efforts are now invested in building and populating an organization. Ja sen jälkeen kaikki sun yritykset ja voima menee sen organisaation rakentamiseen. And you misinform yourself into believing that
the populating of your organization equals a move of God. Ja sen jälkeen niin kuin tavallaan itse valehtelet itsellesi, että tämä organisaation rakentaminen ja sen kasvattaminen, se on edelleen sitä samaa Jumalan liikehdintää. Not realizing that you have joined the ranks of every other move of God that has been aborted within 3 to 15 years. Etkä ymmärrä sitä, etkä näe sitä, että sinä olet siinä samassa kastissa kuin kaikki muutkin Jumalan liikehdinnät, jotka on loppunut 3-15 vuotta sen alkamisen jälkeen. You understand that? That's important. Se on tärkeää ymmärtää. You look back at history and you realize a whole bunch of these moves basically came to a halt within quick time. Ja jos tosiaan tarkistelet historiaa, niin näet sen, että ne on hyvin nopeasti loppunut. History said that the Moravian movement was one of the longest lasting moves that the earth ever experienced. Historiassa sanotaan, että moravialaisten liikehdintä oli kaikista pisimpään kestänyt And what they liike. called the move really was an evangelistic exercise that continued for over 100 years. Mutta se, mitä siinä kutsutaan niin kuin Jumalan liikehdinnäksi, oli oikeastaan tämmöinen evankeliointiliikehdintä, jota kesti yli 100 vuotta. But whether it be the Pentecostal move, whether it be the holiness movements of the 1700s, Mutta oli se sitten helluntain liikehdintä tai pyhyysliikehdintä 1700-luvulta, whether it be the latter rain move of the 1940s, tai myöhempien sateiden liikehdintä, all of these moves were quickly aborted. niin nämä kaikki tavallaan hyvin nopeasti tuhottiin. And an examination of all the processes. And An examination of all the processes Ja jos niin kuin tarkastellaan näitä kaikkia prosesseja, would leave us with some startling and frightening reality. niin me todella voidaan nähdä siellä hyvin tämmöisiä säikähdyttäviä ja pahoja juttuja. Pride and arrogance got the better of it. Ylpeys ja oman itsensä korottaminen Men- tuhosi siellä. Men were burnt out and just could not endure. Ihmiset vaan palo loppuun kokonaan eikä enää jaksaneet. Their busy schedule basically compromised their ability to hear God. Ja se todella kiireellinen aikataulu johti siihen, että ei enää ollut aikaa kuunnella Jumalaa. Men began to lose sight of God's bigger objective and started to promote their own agendas. Ja nämä ihmiset, johtajat, menetti kyvyn nähdä Jumalan suurempaa päämäärän ja näyn, kun ne alkoi vaan omia tavoitteita Men seurata. began to build their own organization and literally abandon the provoking of a movement. Ja nämä ihmiset vaan alkoi rakentamaan omia järjestöjään ja todella niin kuin estivät Jumalan liikehdinnän jatkumisen. Men began to bring their own cultural persuasions to bear upon what they were building. Ja ihmiset toi siihen niitä omia kulttuurisia tavoitteitaan ja näkökulmiaan ja unohtivat sen, miten Jumala oli johtanut. And we can go on and on and on and on. Ja näitä voisi jatkaa loputtomiin. We have to learn from these principles that God buried within Israel's process. Meidän täytyy oppia näistä periaatteista, jotka Jumala on tähän sanaan ja tähän Israelin matkaan niin kuin kätkenyt. And the move of God that He's switching on across this peninsula Ja nyt se liikehdintä, jota Jumala on täällä Pohjoismaissa ja täällä Niemimaalla nyt tekemässä, this must take us all the way to the end of God's intent. niin meidän täytyy tässä sallia sen mennä siihen loppuun, joka on Jumalan tarkoitus ja We have to be määränpää. committed to this, Meidän täytyy sitoutua tähän, give our energies and strength to it, antaa kaikki voima ja energia tälle and give God an opportunity to really accelerate His course, ja antaa Jumalalle mahdollisuus hänen niin kuin nopeuttaa sitä unlike kaikkea, any other time. niin kuin ei koskaan aikaisemmin ole tapahtunut. What we'll do when we gather together again, Ja kun me jälleen seuraavan kerran tullaan yhteen, we're gonna sit down and do an analysis of previous moves. meidän täytyy oikeastaan istua alas ja tehdä sellainen analyysi aiemmista liikehdinnöistä. And we'll start with the birthing of the church inside of the book of Acts. Niin me voidaan aloittaa siitä apostolien kirjassa olevasta seurakunnan synnystä. And take a look at how the church collapsed into the Dark Ages. Ja sitten oikeastaan tarkastella sitä, miten kirkko vajosi sinne pimeän aikakauteen. What contributed to that? Mikä johti siihen? What reactivated the whole church? Mikä niin kuin uudelleen aktivoi koko And seurakunnan? let's do one of those analysis that must come after every season of execution. Ja tehdään se semmoinen analyysi, joka tulisi tulla joka kerta tämmöisen niin kuin
toimeenpanemisjakson jälkeen. And that exercise that we will do when next we gather, Ja me tullaan tekemään tämä harjoitus silloin seuraavalla kerralla, kun kokoonnutaan. it is intended for us to at least discover the errors of those who went before us. Ja sen tarkoituksena on ainakin, että me voidaan oppia niistä virheistä, joita meidän edelläkulkijat ovat tehneet. It is also intended for us to discover powerful principles that we can import into our current process. Ja meidän on tarkoitus myös löytää ne voimalliset periaatteet, jotka me voidaan sieltä kuitenkin tuoda meidän omaan prosessiin. And at the end, we will spend some time identifying again the unique characteristics of this particular move of God in the earth. Ja sitten lopuksi meidän tulee myös käyttää aikaa siihen, että identifioidaan nämä tämän liikehdinnän ainutlaatuiset piirteet. That we will do when we gather again. Se me tullaan tekemään, kun seuraavan kerran tavataan. In this instance, we done. Mutta tämä kokoontuminen on nyt loppu. So, did you learn anything in this session today? Opitteko jotain tällä Did you sessiossa? learn anything in this? I want you to hold these principles in your heart, right? Pitäkää ainakin näitä periaatteita Joo. sydämissänne. Get the videos, share it with your friend, share it with your neighbor. Jakakaa näitä videoita ystävien kanssa, naapurien Give it to kanssa. a dog, a goldfish. Antakaa kultakalalle tai koiralle. Let's distribute it and let's kind of get this across the peninsula. Yritetään levittää tätä kaikkialle täällä Niemimaalla, So we can Pohjoismaissa. really awaken a movement that is unlike any other. Että me voidaan niinku olla mukana herättämässä sellaista liikehdintää, jota ei Okay. aiemmin ollut. Can I help you? Okay. Excellent. Auttako tämä teitä? Excellent. Hey, God bless you. Jumala siunatkoon teitä. We'll take the tape off and then let's have some interaction. Right? Once the tape is off, we'll have some interaction. Let's talk Sitten kun about toi it now. nauha pannaan pois eikä enää videoida, niin sit voidaan jutella vähän vielä. So let's do two